Ja oikein paljon tervetuloa Jean Mancini podcastin pariin. Nyt hän on käynyt tällä tavalla, että ystäväni, partnerini, kumppanini, ei meillä siis mitään suhdetta ole, mutta haluan niin kuin sanoa samalla tavalla kuin Sherlock Holmes sanoo tohtori Watsonista, niin niin Jaan on nyt sairastunut ja hän, hän potee, potee sanotaan nyt suoraan, koronavirustautia Jean Mansinin Espoon konttoreilla Ja tällä kertaa tehdään sitten äh, sattuneesta syystä niin sellainen homma, että sitten minä tässä Mansiinina ihan yksin haastattelen vierasta, joka on tällä kertaa ei enempää eikä vähempää kuin Porinlahja maailmalle, Mari Rantasila. Ja tässä on aika paljon ollut tällaisia toistuvia hahmoja, toistuvia ihmisiä, toistuvia teemoja. Ja viimeksi oltiin Juhani Tammisen kanssa yhteyksissä ja Tamminenkin puhuu äh, Juha Rantasilasta, entistä pelikaveristaan maajoukkueesta sekä IFKsta. Ja, ja Juha Rantasilahan sitten on tämän Mari Rantasilan iso veikka, iso veli, joten tässä aina saadaan <laughs> jollain kierralla kautta sitten kaikki liitettyä yhteen samaan Noan arkkiin. No miksi Mari Rantasila? Ihan sen takia, että Ö, molemmat muistamme Jaanin kanssa ihanan Mari Rantasilan tämän ö, toimittajahahmon, pyytettömän ö, ö, lahjomattoman toimittajahahmon ride-elokuvasta. Ja tokihan Rantasilan näyttelijöiden lisäksi sitten tehnyt tuota ö, uraa myös muusikkona sekä ohjaajana. Ee, mutta ehkä tämä raidon se, mistä itse ainakin muistan Rantasilla niin alun perin parhaiten. Mutta kiinnostaa tietenkin, niin kuin Vellu Ketola aikana haasteltiin, että millainen oli, oli tota, sodan jälkeinen Pori. Niin nyt Rantasilalta voidaan kysyä, että miltä, miltä näytti Pori sitten 60-luvulla. Ja tokihan kiinnostaa myös, että kuinka Rantasilla aikanaan sitten tota teatterikorkeakouluun lähti, päätti hakea ja pääsikin. Ee, ja toki hän on tätä Turkan nimekästä nimekästä vuosikurssia, missä oli muun mm. muassa Jarmo Mäkistä ja äh, oliko Antti Virmavirtaa ja, ja totta kai Martti Suosaloa, Kai Lehtistä, lista on loputon, niin kysytään tästä Turkan ajasta, totta kai myös tuosta vuosikurssista ja totta kai nykykuulumisista, mutta kysytään myös siitä, että tässä kun äänitetään, niin tällä viikolla tuli, eli kun tämä menee ulos, niin edellisellä viikolla ilmestyy siis naisten päivänä noitanaisen ilosanoma, eli, eli Lenita-Airisto on tämmöinen elämäkerta, oma elämäkerrallinen tietokirja. Ja siinähän Lenita-Airisto tosiaan kertoo, kuinka Spede Pasanen, eli Pertti Pasanen, oli yrittänyt hänet aikanaan raiskata. Ja tästä media sitten jonkun verran kirjoitti muun muassa juuri näin, että, että Lenita-Airisto väittää. Ja tota, sitten vasta myöhemmin tuli, ikään kuin alettiin kriittisemmin sitten kirjoittaa mediassa, kun Katarina Souri, Marita Hakala, Salla Paajanen olivat myös tulleet sitten julkisuuteen kertomaan, että, että Speden toiminta oli tällaista, koska aiemminhan muun muassa vaikka ja Hannele Lauri on Spede aina puolustanut, mutta nyt sitten saatiin tätä toista puolta, niin kysytään tästä kuitenkin Mari Rantasilalta, joka on siis näytellyt muun muassa esimerkiksi nuorempana niin Amerikan raitissa Lauri Törhösen alaisuudessa. Ja Lauri Törhönenhän oli meillä vieraana tuossa vähän vajaa vuosi sitten. Ja hän oli tässä Me Too, ehkä tämmöinen niin Suomen tunnetuin Me, Too, Me tämmönen, äh, jonka historia sitten nostettiin tikun nokkaan ja, ja alettiin selvittää niin hänen, hänen tekemisiä. Ja tuossa meidän jaksossammehan Lauri Törhönen ei juuri ei juuri pyytele anteeksi ja hänen mielestään hän ei mitään väärää ole tehnyt. Mutta tosiaan katsotaan, mitä Mari Rantasila meille kertoo. Hän on ihan tässä kohta lähettyvillä, niin kaappaan hänet tänne studioon. Ja tosiaan ensi kerralla sitten uskon ja toivon, että myös Jean on tervehtynyt, niin tämä ei kuulosta sitten ihan näin yksinäiseltä eikä tunnu yksinäiseltä. Ei mitään, sydämellisesti tervetuloa Mari Rantasila. Ihan ensiksi kysyn äh, kysymyksen, jonka Jean, joka nyt ei tietenkään ole paikalla, aina kysyy ensimmäisenä, että kuinka voit tänään? No just nyt äh, olen vähän väsynyt. Mä oon opettanut seitsemän tuntia. Äh, mutta on ollut kiva, että saa tehdä töitä, koska tota, noin, niin koronahan vei aika paljon peruttia asioita. Et siinä mielessä on tosi iloinen, äh, mutta tuo Ukrainan tilannehan on tota, vaikuttaa kyllä aika paljon semmoisen yleiseen mielialaan aika monella. Et yritän tavallaan itse katsoa ö, tie, tietyn määrän uutisia, mutta en liikaa ja sitten tota, tehdä sitä duunia, mitä on niin sitten keskittyä siihen. Et tota, että tota, ei, ei, se oikein. Ja totta kai olen antanut siis rahaa, mutta mä annan aina niin säännöllisesti tietyille järjestöille, että se ei niin silleen muutu. Mutta nyt on antanut vähän enemmän rahaa, ja, jotka menee nimenomaan Ukrainaan, että semmoista on tehnyt. Joo, tosiaan Ukraina-tilanne on ikävä, Vähintäänkin ikävä, tota. mutta kysyn vielä koronakuulumisista, kun tätä alettiin tekemään silloin ensimmäisenä koronakeväänä, Anno-Horri kauhea vuosi, niin miten Mari Rantasilalla sä edustat monellakin tapaa kulttuurialaa, niin ei korona-aika ole kovin hyvin mennyt ainakaan siltä osin, ootko muuten pysynyt terveenä? Joo, siis mä oon pysynyt terveenä. Mulla on kolme rokotusta toki tietenkin, mutta tota noin, olen pysynyt terveenä. Ja nyt viimeisen viikon aikana ollut kahden viikon aikana kolme kertaa altistunut ja tikuttanut nenää niin, että veri roiskuu. Mutta siis en ole sairastunut, mikä on mielenkiintoista ja kivaa. Mutta se eka kevät meni aika hyvin, koska mulla oli semmoisia töitä, että mä tota pystyn kuitenkin tekemään. Mutta se toka, siis tää, sanotaan pahin oli ehkä jotenkin tämä niinku, tää 22 tammi-helmikuu, koska silloin meni kaikki ja se oli jotenkin siinä vaiheessa oli jo, niin ajatellut, että tämä kerta kaikkisesti loppuu. Siis tämän vuoden? Tämän vuoden, se on ollut itse asiassa kaikista pahin. Ja sitten ehkä vähän siellä tota, 21 keväällä myös, mutta et, niin et se 20 meni itse asiassa mulla aika iisisti. Mut, et, siis kaikki peruuntui tai siirtyi, lähes kaikki. Tota, tota, ja kyllä se ahdisti. Mua ahdisti itse asiassa enemmän se, mä en pelännyt sitä, että mä Sairastun, koska mä oon hyvässä kunnossa ja näin, mutta mä pelkäsin mulla on riskiryhmää, niin veljeä ja, ja tota noin, niin, niin yksi veli meni sydänleikkaukseen ja näin poispäin, niin mä pelkäsin, että mä tartutan jonkun muun ja mä olisin ikinä antanut itselle anteeksi. Mä pelkäsin sitä edelleen. Siksi mä täällä tikuttelen aina, kun mä oon altistunut, koska, siis tota, koska se olisi niinku hirveintä, että mä tartutan tietämättä jonkun muun. Et mä oon mm. niin jotenkin tunnollinen ja syyllisyyden tuntuinen ihminen, että se niinku eniten mulle kilahtaa. Jep. No tuosta Ukrainan sodasta niin hirveä tilanne. Oliko se sulle yllätys, että Venäjä tosiaan sitten lopulta hyökkäsi? Itse voi sanoa, että oli varma, että ei mitään sotaa loppujen lopuksi. Se jää sellaiseen uhittelutilanteeseen. Nyt tätä äänitetään, niin on, on tuota 15 päivää sitten. Itse asiassa Outi Mäenpään syntymäpäivänä. Okei. 24. päivä Venäjä hyökkäsi. Tota, kyllä se oli yllätys. En mäkään olisi sitä niinku uskonut. Että se Krimin meni vähän toisella tavalla, koska siellä oli aika paljon kuitenkin niitä, ketä ikään kuin halusivat, että Venäjä tulee sinne. Mm. Että tavallaan se oli toisen tyyppinen, mutta tämä oli niin selkeä maa, mikä ei halua, siellä ei haluta, että sinne tullaan. Ja se on selkeä sotilaallinen hyökkäys, niin kyllä se oli yllätys. Ja kyllä mä oon esimerkiksi Natokantaan joutunut miettimään uudestaan, että olen aina ollut sitä mieltä, että Suomen kannattaa olla puolueton. Ja, ja, tota, ja, olen nyt joutunut miettimään uudestaan, että pitäisikö sitten niin kuin Ruotsin kanssa kuitenkin jossakin vaiheessa. Ei nyt, nyt se ei kannata, mutta tota, no vielä. Mutta tota, olen joutunut miettimään uudestaan kyllä. Joo, mä luulen, että tota, tässä edustat tällaista tavallista suomalaista niin kuin keskitason ihmistä. Tai mm. keskitason, mutta ymmärrät, että mitä kyllä, tarvitaan kyllä, kyllä. Aiemmin natua vastaan, mutta nyt tosiaan alkaa olla jo vähän siinä kun Se miettii ainakin. Mm. En, sano, en, mä niinku vielä sano, että mä, mä, en, en, mä, mä mietin sitä. Mm. Sanotaanko näin, mutta ennen mä en edes miettinyt, että se oli selkeästi se, että ei, että Suomen on hyvä olla puolueeton. No siirrytään Ukrainasta satakuntaan ja Poriin. Mennään tästä vähän niin kuin historian takamaille ja meillä oli öö, itse asiassa vuosi sitten maaliskuussa, tai sekin, hänkin, niin tota, Vellu Ketola. Ja kysyttiin Vellu Ketolalta, tota, että mil, mil, millainen oli pori, sodanjälkeinen pori. Niin kysyin Mari Rantasilalta, että millainen oli pori 60-luvulla. Joo. Tota, mä luulen, että mun perheessä oli itse asiassa aika erilaista kuin monessa muussa perheessä. Ihan joka vaikut, on vaikuttanut mun koko elämääni. Et mulla on kolme veljeä. Yksi veljistä tosin no me lähti silloin, kun mä olin kaksi, jo lähti sitten pois. Et mä en hänen, on tutustunut ehkä paremmin vasta myöhemmin. Mutta että mua on määrittänyt eniten se, että mut on kasvatettu todella tasa-arvoiseksi niin kuin pojat ihan samalla tavalla. Että mulla ei ole koskaan ollut minkäännäköistä semmoista, niin kuin, että mitä naisen pitäisi tehdä, että vaikka Tehdä jouluruuat tai siivota tai mitään muutakaan tämmöistä. Eli ei mitään muottaja, että nyt ei. olet nainen, toimit näin. Ei, meillä oli kaikilla niinku samat. Että se on ollut täydellisen tasa-arvosta meidän perheessä. Ja, tota noin, niin, niin, ja mä luulen, että se ei välttämättä 60-luvun porissa kaikissa, kaikilla ollut sillä tavalla. Et, et en muista, että mulla olisi koskaan sanottu mitään semmoista, että, että menetkö, kenet, menetkö naimisiin tai pitäisikö mennä tai olisiko joku siis todellakaan, siis sillä on mitään hmm. merkitystä. Että ammatti, omat, oma, oma ammatti, omat rahat. Oliko näin, että olit myös vähän tämmöinen niinku iltatähti? Joo, vahinko, ehdottomasti vahinkoja. Se on ihan selkeästi sanottukin mulle. mulle tota noin, ja Varmaan aborttiakin mietittiin, mutta äiti sanoi isälle, että jos sinä hoidat, niin sitten otetaan. Ja tota, huvittavahan siinä on se, että isä, joka oli äärettömän, siis juristi, äärettömän siis tota noin, niin, niin juu, hoidan. No, hän hoiti sen sillä tavalla, että mulla oli Kaksi Itse asiassa mulla oli tavallaan kaksi hoitajaa, koska oli lastenhoitaja ja sitten oli tämmöinen taloudenhoitaja. Meidän perhe oli siinä vaiheessa niin kuin jo selkeästi varakkaampaa yle, ylempää keskiluokkaa. Mm. Et ei tämmöstä, et, et isä ja äiti oli niin kuin silloin, kun sodan jälkeen isä tuli sieltä, niin he oli niin kuin eri. Tämä nousseet luokassa, koska mm. isä oli tehnyt hirveästi töitä. Mä olin selkeästi niin kuin vakavaraisemmasta perheestä kuin esimerkiksi ensimmäinen heidän lapsensa Juha. Meillä on 18 ikäero, se on aika iso ero. Kyllä, osoitan tyhmyyteni ja kerronpa näin, että luulin tosiaan joskus kauan sitten, en välttämättä niinkään kauan sitten, että Juha on sinun isäsi. Hyvin hirveän moni luulee niin, koska meillä on siis 18 vuotta ikäeroa ja se olisi mahdollista, täysin mahdollista. Ja Juha Rantasila on siis tota, entinen jääkiekko-tähtipakki IFKssa muun muassa ja oliko Ruuselevi urheilijat vai, vai, vai Ei, Porin Ei, Porin Karhu, Porin kyllä, Karhu. Kyllä, kyllä, Porin Karhut. Joo, joo. Ja sitten joo. miässä. Sitten mi, ää, joo, mutta hän oli Porin Karhu ja sitten hän meni niin Hifkiin. Ja tota noin, niin, niin, äh, joo, todellakin. Ja tota, äh, tosiaan Juha lähti Porista, kun mä olin kaksi vuotta sitten. mä synnyin silloin, kun Juha oli Jenkeissä avaitto-oppilaana. Mulla on ehkä puolitoista vuotta oltu saman katon alla. Ja tota noin, niin ollaan tutustut Juhan kanssa vasta niin kuin myöhemmin paremmin. Mutta tota, Juha oli siis, totta kai kun hän oli kuuluisa pelaaja ja aina mä olin Juha Rantaselän sisko, niin mua vähän otti päähän se, että kuvitellaan, että mäkin osaa kaikki pallopelejä. Mä olen äärimmäisen huono kaikissa pallopeleissä, ylipäänsä kaikissa tämmöisissä urheilujutuissa. Ja oletettiin, että mäkin osaa. Ja varmaan mä voin kuvitella, että kahdella muulla velillä oli vielä pahempi tilanne kuin minulla. Mutta mä olin kovin ylpeä tietysti näistä, että aina kun tultiin poriin, niin tuli hifkejä ässä, niin mähän kannatin hifkeä tietysti. Ja se oli kauheaa. tietysti porilaisten mielestä. Ja sitten mä sain aina kaikista noita olympiakisoista ja MM-kisoista, sain siis kortteja, missä oli kaikkien kuvat ja kaikkien nimet. Mulla oli edelleenkin ne jossain ja niitä mä sitten le leuhkina näytin tietysti koulussa, ja no niin niin kun, mutta en myynyt, mutta siis että ne oli hienoja. Aivan. Tota, niin Juha Rantasila. Krogilasin korkkuisista laukauksista on tuttu ja Juhani Tamminen aina tykkää myöskin mainita, että Juha Rantasila ja allekirjoittanut ja paljon yeah. muuta nimeä heittää. Rantasilahan oli siis, kuuntelin siis tämän Juha Rantasilan elämäkerran tuossa vähän aikaa sitten, ehkä vuosi sitten, niin, niin se oli itse asiassa mielenkiintoista, oliko hän minne sotassa, mihin hän meni siis ja yeah. se aika, että, että siinä oli siis Euroopasta useammasta maasta niin kuin samassa laivassa sitten, niin kuin, että se laivamatka kuulosti, jos se nyt Titanikilta, niin vähintäänkin silleen mielenkiintoiselta sen ikäiset. Se taisi olla musta ensimmäinen, että se oli AFSan kautta, se oli eka tämmöinen, niin missä mentiin tota... Opiskelijavaihto. Opiskel... Niin, siis niin kuin vaihtoi, joo, kyllä AFS, niitähän tuli sitten se, onko se YFU, se on nyt se toinen, mikä tuli. Joo, kaksi kuitenkin oli no. siihen aikaan, koska minäkin pyrin sinne, mutta kun mä en halunnut sinne, niin mä tein kaiken, niin että mä pääsen sinne. Ahaa. Se oli hyvin mielenkiintoista. Siis se oli, mä en todellakaan halunnut sinne, mua tungettiin sinne ja mä olin hyvä koulussa, niin mä pääsin tavallaan niistä kokeista läpi. Mä menin sen vaikeimman kautta siinä Aavassa, koska mun kolmas veljeni oli myöskin itse asiassa sitten Jenkeissä. Ja mä sanoin, että mä en halua tänne, mä haluan olla täällä ja harrastaa taidetta. <laughs> en halua Amerikkaa, koska oli myös aika silleen, niin kuin, äh, ehkä niin Amerikkaa vastaan. Siinä vaiheessa oli siis Iranin sotaa ja näitä hommeleita muita. Niin tota sitten mä pääsin siitä läpi siitä äh, testi, tai siis tavallaan kielikokeesta, niin. koska mä oon ollut aina suht koulussa. Miten mä miten hemmetissä mä niin mä siis olin, mä, mä laitoin semmoiset poliittiset mielipiteet siinä haastattelussa, kun niin. haastateltiin, että ei voi tuottaa. se oli, mä muistan, me... Ne ajatteli, et, että kuulut jokin bader niin Ei, ehdottomasti <laughs> varmaan. Mä vedin sen ihan täysillä. Kauvittava, että se on se, että mä tapasin kerran, mä olin jossain baarissa. Ja sitten se jotenkin hymyili se kundi siinä. Mä saan, että, tai jotenkin, että, että, että kiitos vaan. Mä täh. Niin joo, kun sä et sinne mennyt, niin hän pääsi sit sun tilalle. Mä mahtavaa. Mä oon tehnyt hyvän asian, hänelle se oli hyvä juttu, mutta mä en mennyt sitten sinne. Olit avuksi. Pakko sanoa, että vielä tästä isoveikasta Juha Rantasilasta, hän taas olla vähän tämmöinen niin tietynlainen eksentrikko aikanaan. Hän siis opiskeli juristiksi itsensä ja ei samalla tavalla ehkä bilettänyt kuin muut aikalaiset ja ei lähtenyt sitten NHL tai VHL, vaikka sinnekin olisi varmasti ollut mahdollisuus päästä, mutta sen sijaan oli... Öö, pelaajayhdistystä perustamassa ja tehnyt niin kuin ison duunin sillä saralla muun muassa suomalaisen jääkiekon eteen, mutta palataan Mari sinuun, niin kerros nyt näytte näyttelijä, kun olet muun muassa näyttelijä mm -hmm. ja laulaja ja ohjaaja, lista on loputon, että mistä tämä innostus niin kuin näyttelemiseen, oliko se heti nuore nuoruudessa jo vai? Se oli heti nuoruudessa. Mulla oli semmoinen, tota, semmoinen kun mitä näitä lapsikirjoja, olen lapsi tai mitä, mitä, ne nyt onkaan. Ja mulla oli semmoinen, mä olin saanut sen kummelta, että mä äiti oli jo niin väsynyt kaikki lapset, että ei se jaksa osaa täyttää. Mä hermostuin siitä niin paljon suutuun, että mä päätän sen itse, koska mä opin kirjoittaa viisivuotiaana. Ja mä rupesin itse täyttää sitä ja se vähän niin kuin väsähti jossakin vaiheessa, sitten se lukee lopussa vaan vartuin nopeasti, vartuin äkkiä, vartuin pian sille hyvin tämmöistä mahtavaa. Mutta siis yhtä kaikki, Eli sinne olen jo kirjoittanut, että halusin siis ää, itse asiassa hyvin, hyvin niin ennustuksen omaisesti, että halusin näyttelijäksi, halusin filmitehdeksi, halusin laulajaksi, halusin ohjaajaksi. Nämä kaikki tavallaan niin kuin tuli siellä. Et mua kiinnosti ylipäänsä, niin kuin, että, että, se taiteen tekeminen, leikkiminen oli mulle siis varmaan, että mä, mä niin kuin pidin itseni jotenkin hengissä sen avulla. Se oli mulle tosi tärkeää niin kuin monest, monessakin mielessä. Tota, oliko sulla joku selkeä tämmöinen niin esikuva vaikka nuorempana? Ennen? Ei, ei, mä vaan teistä sitä itse siis. Mä, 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 mä tosiaan, olen oppinut ensin laulamaan ennen kuin puhumaan. Ja laulu oli mulle semmoinen niin tunteiden tavalla, että aina kun oli tietty, mikä mielentila olikaan, niin tavallaan sen niin purki jotenkin laululla. Ja sitten mä kiusasin kavereitani ja hoitajani esittämällä kaikkein mahtavaa. Ihan varmaan todella hienoja esityksiä, siis ihan nuoresta lähtien. Ja, se oli niin kuin tapa olla olemassa, tapa ilmaista itseään, kun kuitenkin mun seuraavaan veli oli kahdeksan vuotta. Siinä oli aika pitkä aika, mm. että me ei niin kuin yhdessä leikitty sillä niin. tavalla. Eli viihdytin itse itseään. Viihdytin itse itseäni, nimenomaan juuri näin. ja Kaikki mitä mä luin, mä luin tosi paljon, niin mä leikin sit niitä. Ja muistan leikkineeni niin muun muassa tuntematonta sotilasta itsenäisyyspäivänä, kun oli talvisotaa ja tämmöistä. Kaikki mitä mä näin, niin mä rupesin leikkimään, mm. eli näyttelemään, sitähän se on. Oliko joku hahmo, ketä näyttelit, vai kaikki roolit? Ää, ky, kyllä mä muistan siellä lumessa niin tavallaan, mua, jotenkin mua kauheasti kiinnosti, kun ne ryömisen kiväärin kanssa. Mulla oli joku tämmöinen tikku sitten kiväärinä, ja jotenkin se, niin kuin, se semmoinen lumessa möyriminen ja semmoinen niin kuin fyysinen jotenkin kiinnosti mua. Semmoiset fyysiset esteet ja muuta. Mä en muista, mä varmaan oli vain minä, minä olin sodassa, että mä en ollut kukaan niissä hahmoissa, vaan kyllä, se oli niin kuin minä. Tuntematon sotilas olikin Mari Rantasilla Porista. Nime, juuri näin. juuri näin. Ja Porihan on musiikkikaupunki, niin ehkä tämä selittää sitten tämän tota musiikkitaustankin vielä, no, yötä ja, niin, ja Joo, itse asiassa sen selittää. Se, mikä johtuu siitä, mikä, mä olen siis Porin, olen Porin kulttuurilähettiläs. Siellä mm. on siis Jorma vuotinen oli eka, tokaa, toinen taso on ja kolmas perkimä ja Jari. Se on tosi tärkeää. Siis Porissa oli äärettömän vilkas nuorisokulttuuri. Ja se on se yksi syy, miksi sieltä on tullut ihan hirveästi siis sekä niin bändejä, että näyttelijöitä, että, tota noin, niin, niin, että, että tota, tanssijoita. Koska siellä oli siis esimerkiksi oli tämä Porin teatterinuoret, mihin itsekin kuuluin. Se oli tosi vireä. Sitten oli tämä Liisa Nojoisen tanssikoulu, mikä oli siis siihen aikaan Porikokoisessa kaupungissa äh, niin tanssia 60-70-luvulla. Mm. Ei semmoista ollut. Tavallaan tuommoisissa kaupungeissa. Ja mä olen muun muassa ollut valtaamassa Annista, tämmöistä, mikä nykyään poristaa kulttuurikeskus, ikään kuin tämän nuorten paikka. Siellä oli tosi paljon bändejä, pelmu, porin elävän musiikin yhdistys siihen kuuluu. Se oli tosi vireä. Et, et Pori on todella satsannut siihen nuorisokulttuuriin ja se on näkynyt niin kuin monella tavalla. Et siellähän oli paljon työttömyyttä esimerkiksi 70-luvulla. Mm. Ja sieltä niin kuin oli, oli paljon, ne oli tosi halpoja. Siis muistaakseni, olikohan se niin, että... Maksukohan se kymmenen markkaa siis koko, koko niin kuin lukukausi jossakin tuommoisessa teatterin Eli siinä oli mahdollisuus mennä kaikilla. Et se oli todella semmoinen, että ketä tahansa pääsi sinne. Ja sitten toinen juttu, se oli myöskin siitä harvinaista, että Jorma Tommila oli muun muassa sama kuin minä olin Porin teatterinuorissa. No niin, yksi Jumalan teatterin jäsenistä, kyllä, mennään tuohonkin myöhemmin. Ne, kyllä, hän oli siellä olin, ja Jorma, Jorman kanssa tota, oltiin siellä samassa, ollaan näytetty samoissa jutuissa. Ja tota, noin, niin, niin, äh, se, oli, se oli tosi merkittävää. Niin kun se, se, että sieltä on tullut paljon, johtuu siitä, että Pori on satsannut nuorisokulttuuriin. Sitä varmaan ei nykyään ainakaan liikaa ole missään. Ei. Tota, mutta et kuitenkaan jäänyt Poriin, vaan löysit itsesi Eerensveerin tieltä vai kadulta? Eerensveerin katu. Eerensveerin tie. Mä Eirasta, Ullanlinnasta, koulusta Oliko ekalla vai tokalla, kun Ei, pääsit? kolmannella. Kolmannella? Ja, mä pyrin niin 18-vuotiaana, ekan kerran 20-vuotiaana pääsiä että kolmas kerta. Ja pyyrin myös Tampereelle itse asiassa kerran, sit silloin 18-vuotiaana. Kyllä. Ja siis nimenomaan kahdesta alussa Jouko Turkka oli siellä. Ja itse asiassa Martti Suosalo, tuossa kun meillä oli kesän, viime kesänä, niin Jouko Turkka-spesiaali, Turkan kuolemasta tuli viisi vuotta, niin niin Suosalo muisteli siinä edelleen, että, että siinä tota kokeissa, missä hän pääsi sitten lopulta läpi, niin oli tämmöinen paritehtävä ja hän ja sinä olette sitten jotenkin valikoituneet siinä ja hän kiitteli edelleen, että onneksi Marjo osasi jo silloin ohjata ja näyttää, että miten tämä tilanne pitää hoitaa ja että sitten oli näyttänyt hyvältä ja Turkka oli hyvin joo, joo, mua hävetti hirveästi. Martti kertoi, että on itse asiassa jossain joku räppäjä, kun hän on näyttänyt mun räppäissä tota Lennarttia. Ja se kertoi jostakin haastattelusta. Ja mä olin, ei herra Jumala, onko näin ollut todella? Ja varmaan oli. Mä olin aika kova pääsmää ja silloin nuorempana. Tota noin, niin, mutta siis, tota, niin kuin sanottu molemmat, päästiin sisään, että hyvä näin. Joo, Martin Martin kanssa oltiin pareja. Mä olin siis sillä kurssilla, mikä oli eka minkä Turkka valitsi, että mm. oli niin kuin siellä pääsykokeissa valitsemassa. Ja olit myös vuosikurssi, jota Turkka oikeasti opetti. Kyllä, joo. Itse asiassa ihan, e, tota niin, että se oli ne itse asiassa, ole, mä oletan, että mä olin oikeastaan ne parhaat niin kuin vuodet siellä. Niin, joo, lähinnä vaan se, että kun aina puhutaan Turkan ajasta, niin Turkkahan ei loppujen tainnut kovinkaan montaa kurssia oikeasti opettaa. Toki oli sitten niin rehtorina ja niin kuin muuten vaikuttamassa, mutta kun miettii tätä. Ja hän oli ensin, oli siis tavallaan näyttelijöiden kanssa, sitten hänestä tuli ohjaantyöprofessorit, hän oli ensin. Oliko, olisikaan ollut näyttelijän professori, mutta hän nimenomaan ohjasi näyttelijöitä ja sitten hänestä tuli ohjaajan professori. Ja sitten sit hän, hän teki seitsemän veljestä, niin. oikeastaan 86 kuudesta lähtien, että hän oli ehkä kolme vuotta siellä maksimissaan. Niin, kuin. niin sellaista aktiivista Joo. aikaa, mutta kuitenkin sitä puhutaan ikään kuin se olisi kestänyt vuosikymmeniä. Kyllä. Mutta, mutta tota, kysyn vielä noista kokeista, että ne on niin kuin it, itsessään legendaariset Kyllä, ja niin. sanoit, että sä et ole... Et, et ollut lapsena mitenkään urheilullinen tai ainakaan omasta mielestä taitava, en. mutta olet ollut kuitenkin jonkun verran kunnossa, koska oletan, että siellä pitää olla. En ollut. Tota noin, niin sehän meni niin, että mä olin tota kaksi kertaa tosiaan pyrkynyt. Sitten kun mä, totta kai olin, jo olin YTS, ja mä olin Helsingissä, mä tulin jo Helsinkiin siis 81. Mm. Mä olin jo kaksi vuotta Helsingissä. Ja mä kuulin Turkasta, kaikkihan puhuu tietysti YTL ja muuallekin Turkasta. Mm. Ja okei, okay, täällä on tämmöinen ja mä olin aivan rapakunnassa, että voi helvetti, mun pitää nyt ruveta tätä juoksemista. Mä, muistan, mä muistan sen, kun mä kymmenen minuuttia yritin juosta, siis oli aivan kauheita. Ja tota noin, niin mähän olin vaan hyötypyöräillyt ja tehnyt niinku tämmöstä, mm, mm. ja tota sit mä vaan rupesin sit vähän tekeestä, mutta olin edelleen pääsykokeissa en ollut missään hyvässä kohdassa, mä en esimerkiksi ollut koskaan ollut pää alaspäin elämässä, niin mua ei koskaan lapsena roikotettu mistään, meillä ei ollut mitään semmoista, ja pääsykokeessa piti, kun siellä tehtiin tavallaan sieltä, mentiin puolapuit vasten niinku käsiseisontaa, niin. ja mä en ikinä päässyt sinne, ja mä ajattelin, että no, tähänkö tämä saatana nyt kaatuu sitten, mutta ei se sit siihen kaatunut, Ää, tota tota. Siellä hän olisi pääsykokeissa. Siellä oli semmoinen asia, mitä ei ole koskaan tehty muuta kuin silloin, eikä varmaan eikä ole hyvä niin. Mutta mä haluan turkan ajasta sanoa sen asian, että nykyään hän semmoinen ei olisi mitenkään mahdollista, miten hän ei ollut pedagogi millään tavalla. Mm. Hänellä oli ihan oma tapansa tehdä ja hän oli hyvin autoritäärinen. Ja, tota, tota, ja tiedän, että hän on rikkonut monta monta niin, kuin, niin sanotusti, tai, tai sanotaan, että se hänen opetuksensa oli todella liikaa joillekin. Mutta mä en voi sille mitään, että mun on pakko sanoa kaikki päiväkirjani siltä ajalta luettua, niin että mä kuitenkin, niin kun mulle se on jäänyt, sieltä on jäänyt niin kun tosi paljon positiivista. Mm. Se johtuu osittain siitä, että minä ja Martti oltiin aika samalla asemalla, vaikka Martti oli selkeästi kyllä lahjakkaampi kuin minä, mutta, mutta Martti, tota, meihin niin kun luotettiin. Mm. Me oltiin semmoista niinku luottomakin, että meitä ei rakastettu, koska sitten oli näkeminen, hän oli, Turkka oli vähän niinku ihastunut tietyllä tavalla sekä naisia että miehiä, jotka oli vähän semmoisessa... Niinku, Joko öö, No en, en sano nimiä, mutta, <laughs> niin, mutta okay. selkeästi, että se oli vähän semmoinen, niinku, et, vähän niin kuin, miten mä sen sanoisin, vähän sumea se katse siinä mm. mielessä, mutta minä ja Martti oltiin molemmat semmoiset, meihin niinku luotettiin. Mm. Mä muistan edes pääsykokeissa semmoisen asian, eka kerran, äh, tota, kun menin sinne taas, niin kun se on aina sitä, että sit sä teet jotain ja sit siihen aikaan se oli sitä, että sit kaikki katsoo ja siellä on ihmiset ja, mm -mm ja kiitos ja näin. Niin Turkka keskeytti, mutta me tein jotain runoa ja se keskeytti, mutta se on nyt, nyt matkihän tai en osaa. Mutta ajatus oli se, että tota, et nyt lopeta toi näytteleminen ja nyt vaan puhut se, mistä siinä miss, puhutaan. Ja mä muistan, se on ensimmäinen kerta, kun mä oikeastaan sitten tajusin, että mistä näyttelemisestä on ehkä kysymys. Että sitten mä vaan rupesin sitä puhumaan. Joku ensimmäinen kerta, kun joku on ehkä kiinnostunut siitä, mitä mä voisin olla tai mikä potentiaali mussa on. Ja sitten on hirveästi kaikki tunteet, että välillä mä itkin ja välillä mä tein sitä. Mulla ei mitään aavistus, mitä mä tein, mutta mä olin siinä hetkessä tosi voimakkaasti. Ja, tota, ja mä ajattelin, että nyt meni kaikki ihan, ihan päin helvetti, mutta itse asiassa se oli just tosi hyvä. Ja se on, mä muistan sen aina siitä, että se on musta tuntuu, että toi on kiinnostunut musta, mm. mitä mä niinku osaan. Ja, tota, ja sitten pääsin siihen toiseen vaiheeseen, ja siinähän oli tämä kuuluisa tappelukoe, mitä ei varmaan koskaan sen jälkeen, muistaakseni se otettiin pois sitten jo siihen seuraavaan vaiheeseen. Nykyään siellä on semmoinen niin aggressiokoe, mikä lyödään patjoja tai mm. tavallaan aggressiota haetaan. Meillä oli siis tämmöinen, tämä on ihan hirveän kuulosta ja hirveätähän se olikin, äh, siis tämmöinen, että, että pojat nyrkkeili nyrkkeilyhanskoilla vastaan ja sitten tytö, meillä ei ollut hanskoja. Mutta mulla ei ole koskaan, että mä oon kolme veljen kanssa kasvanut, eikä mulla muutenkaan ollut mitään semmoista, niin mä, jos mua tönitään, niin mä tönin takaisin. sitten sit kun sä vaan sanot, että nyt teidän pitäisi tässä tapellaan, niinku tapella, niin sit mä niin katsin, että okei. Muistaakseni Sankvistin Ville oli vielä vuonna vastassa. Mä kattelin sitä, se on mun kokoinen kundia ja näin pois. Sitten mä vaan niin kuin että no jaa. Sitten mä vaan niin hyökkäsin päälle. Eikä mä tiedä, mä varmaan, että varmaan, täytyy Ville kysyä, että en hänelle tehnyt mitään pahaa. Mutta että mä en tavallaan niin kuin Mä en vaan niin kuin kokenut sitä mitenkään niin, että kauheata jotenkin, mm. mutta mulle fyysisyys on eri. Se. Mä voin kuvitella, että se on ollut tosi monelle tosi hirveätä puhumattakaan siitä, että se oli vasta semmoisia tyyppejä, ketä ei olisi pitänyt ikinä päästä nyrkkeleen kenenkään kanssa, jotka vetää siis. Muistaakseni eräälläkin meni siis varmaan kuulo siitä korvasta, siis, että se, se oli ihan sitten missään tapauksessa mm. semmoista pidä tehdä. Mm. Mutta itselleni se oli enemmänkin semmoinen, no näin nyt sit vaan tehtiin. Mikä siinä oli taustalla? Oliko jotenkin näin, että... Turkka ehkä halusin nähdä, että miten joku ihminen reagoi hirveään tilanteeseen tai tällaisiin. Mä luulen, että se oli enemmän semmoinen, että miten sä puolustat itseäsi. Otat sä sen paikkas tietyllä mm. tavalla. Jotakin on no ehkä vähän samaa, mitä niin. sanoit. Mutta joku semmoinen, että, että tavallaan, että uskallatko heittäytyä. Sehän oli tämä, mistä Outi Mäenpää puhui seuraavana vuonna, oli tämä uimahyppyjuttu. Niin, kyllä. Ja se Joo. oli tavallaan korvas tämän. Että Joo. uskallatko tehdä jotain sellaista, mikä on niin kuin aika ekstreemiä. Ja siinä missä mäenpäähän ei muistellut turkkaa juurikaan hyvällä toisin kuin sinä, niin mm. lienee varmaan kaikille kuuntelijoillekin kertoa, että tosiaan myös turkan opetus ilmeisesti näissä niin kuin, vaikka viiden vuoden aikana niin muuttui hyvin Kyllä. eri lailla. Ja Kyllä. Voisin sanoa, olin... että sinä pääsit nauttimaan niin kuin sellaista... Hyvä. sait ainakin niitä hyviä asioita. Turvista. Sain, sain esimerkiksi tuhat ja, ja Mällisen metkut. Molemmat oli, niinku, oli semmoisia projekteja, että niistä oli niinku, hyviä juttuja. Mm. Ja mä edelleenkin no, siellä on siellä semmoisia, niinku, Turkkahan ei ole opettaja eikä pedagogi millään tavalla, mutta esimerkiksi se tapa, miten hänen niinku, aivonsa tuotti niinku, sitä mielikuvituksellista materiaalia, mitä se suolsi, niin siinä oli joku semmoinen niinku, taiteilijan Mä ajattelin, että et, et, et tavalla, että et, et se tuottaa niinku omasta mielestään noita, miten, miten, se menee, mitä, mitä se assosioi mistäkin niinku mm. täällä edessään ja muuta. Ja se oli joku semmoinen, mistä mä olin niinku tosi viehättynyt, koska se oli koko ajan niinku liikkeessä. Mm mulla on aivan eri asiat kuin hänellä, mutta se tapa niin kuin elää taiteilijana. Esimerkiksi meillä oli semmoinen harjoitus, me oltiin siis rautatieasemalla tai jossain kuljettiin, että tuota niin piti ottaa, katsoa tyyppejä ihmisiä ja sitten esittää niitä tavallaan sit siellä niin kuin koulussa, että niin tarkkailla ihmisiä. Hei, mä muistan tämän tästä, itse asiassa dokumentti, missä joo, sinä lapset. kerrot tätä, kyllä, kyllä. kerrot jossain bussissa, miten joku oli ja joo, kyllä, kyllä. Joo. Ja ja tätä me tehtiin tosi paljon ja se oli hirveän hyvä ja sitä itse asiassa edelleenkin ja hirveän moni tekee, eihän tämä ole niin mikään hänen juttuunsa mm. mutta se oli tosi ruok, niin ruokkivaa. Itsehän olen sen ikäinen, että olen katsonut vain näitä aikalailla dokumentteja. Siinä niin kuin on sellaista mesmeerisyyttä ja jotain joogimaista, missä ihmiset on kerä, kerääntyneet niin kuin ympärille kunnioittamaan mestaria ja, ja varmaan siinä olikin tällaista niin kuin myyttiä rakennettavaa. Siis sanotaanko näin, että et mä, mä, tota, et ilman muuta mä tiedän, että moni sanoo, että Turkka hallitsi pelolla tavallaan tekikin, mutta mä itse niin en niin kuin, Silleen pelännyt häntä, mutta se liittyi siihen, että jotenkin mä, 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 koin sen, että hän luottaa muhun. Mutta siis se, että mä olin ajatellut sen niin, että mä katon nyt tämän ja otan sieltä hyvät ja unohdan huonot asiat ja anna niin näin. Ja mä tein lopputyöni, niin maisterin työni, niin siis mä vertailin Turkkaa ja ja Mä oon ihmetellyt sitä, että kun nyt kun Turkkaa on tavallaan on niin käyty läpi, mikä on oikein, ihan oikein, niin tavallaan kukaan ei ole sitä siihen millään tavalla palannut. Se on kuitenkin sillä ajalla tehty, 27. Mm. Ja, tota, ja, tota, tota, ja, ihan musta, luin sen ihan mielenkiinnolla, niin ihan relevantisti tavallaan niitä, niin kuin, niitä asioita niin mietitty niin mä, mä, koen sen niin, että mä oon saanut sieltä tosi paljon hyvää, myös semmoista, mitä opin, että ei kannata. Monet oli semmoisia, mitä Turkka yritti, mutta se oli niin kauhean väkivaltaisesti tavallaan teki sitä ja äkkiä ja piti nopeasti, ettei ihmiset pystynyt omaksumaan sitä. Hänellä on tosi paljon esimerkiksi Chekhov-tekniikkaa. Käytetty. Tämä nyt menee vähän, vähän tämmöiseksi yksityiskohtaiseksi, mutta siis Marjorikka Mäkelä, mikä on nyt tuolla teatterikoulussa opettamassa mm. korkeakoulussa, joka on siis Chekhov-tekniikkaa. Mä olin hänen kurssillaan itse opiskelemassa ja mä olin aivan hämmästynyt, kun mä menin sinne ja tehtiin niin, että tämä Tä on ihan sama, mitä mä oon tehnyt kasvun. Samoin harjoituksiin. Ja Turkkahan oli siis se ero, erotuksena hirveän monen muuhun, ketä hänen jälkeensä tuli. Sehän nappasi Stanislavskilta, Tsekovilta, Meyerholdilta ja teki niistä semmoisen oman sekoituksensa. Mutta siellä oli ihan, hän oli, hän oli tosi sivistynyt tuommoisista ja ne harjoitukset oli suoraan sieltä. Mutta Turkan tapahan oli tosi väkivaltainen tai aggressiivinen ja hän oli, hän se viha oli hänen voimaansa tietyllä mm. tavalla, mutta kun Turkka kehu, niin kukaan hän ei ole kehunut mua koskaan sillä tavalla, että se, sen muistaa myös sit sen. Mm. Äh, Martti Suosalo mun mielestä kanssa jotenkin kertoi hyvin tuossa spesiaalissa aikanaan sen, että, että hän oli niin kuin ihan hyvä tyyppi, ei ollut mikään suosikki, mutta ei ollut myöskään semmoinen, että Turkka ei olisi tykännyt, mutta mm. ei myöskään yrittänyt liikaa päsmäröidä, vaan niin kuin otti sen, mitä sai, eikä myöskään sit ehkä liikaa ne, hypännyt siihen Turkan, sukeltanut siihen Turkan maailmaan, vaan otti ne hyvät asiat ja kantaa mm, niin. niitä varmaan edelleen näyt, Haluan, Meillä mukanaan. on aika samanlainen Martin Näin. kanssa. Niin kuin toi. Ja sit se liittyy myös siihen, että mä ymmärrän sen, että mulla oli kuitenkin aika vahva oma itsetunto. Ja mä olin tottunut toimimaan aika niin kuin miehisessä maailmassa, mm. että se ei ollut mulle mikään niinku ongelma. Ja sitten esimerkiksi semmoinen, mitä on puhuttu näistä seksuaalisista jutuista, niin siis Turkkahan, en mä, mä muista, että se olisi koskaan halannut muuta, Ehkä mm. saattaa olla, että jollakin kädellä koski olkapäätä, mutta siellähän kaikki teki samat, oli sitten mies tai nainen, Siellä ei siellä ei ollut niinku semmoista, että naisilla olisi ollut niinku tietyt jutut hmm. tai miehillä tietyt jutut, vaan kaikki tehtiin samaa. Mä koin sen itse asiassa aika tasa-arvoiseksi sen, miten me te opiskeltiin. Tätä, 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 muun muassa Jari Halonen sanoi, että kun jos naiset oli vaikka jossain tota, liikuntasalissa sitten siellä niin seinää vasten nojailmassa, niin Turkka tuli sanoa, että ette te voi jäädä sinne, vaan teidän pitää tulla mukaan. Että niinku. siinä oli myös tällaisia hyviä, hyvällä tavalla tasa Joo, kyllä, kyllä. kyllä, et, kyllä, kyllä. Sit tavallaan niin että jokaisella oli se niin oma paikka. muun muassa semmoinen, kun mä tein, meillä oli tämmöisiä tämmöisiä tota noin niin, niin demoja, mitä tehtiin. Turkka itse asiassa teki se. Meillä oli tämmöisiä jamboreita, niin kaksi-kolme päivää. Kaikki esitti. Piti tehdä niin kuin jokaisesta opiskeluaineesta mm. jotain. Ja mä muistan, että mä tein semmoisen. Mä tein siis puheesta ja sitten tota runo-opista. Tai runoudesta tein semmoisen, tota, mä kerroin semmoisen tota, tapahtuman lapsuudesta, semmoisen, missä, missä, mua ahdisteli seitsemänvuotiaana semmoinen tota, vähän mielenterveysongelmainen mies. Ja sitten mä menin siitä niin kuin runoihin. Mm. Ja tota, mä muistan, kun Turkka tuli sen jälkeen sanomaan mulle, että et, et, et on se naisen elämä hirveetä, että et, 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 niin miten sä tavallaan sen näytit niin tuossa janassa. Et kyllä hän oli, että et hän, hän tykkäsi vahvoista naisista. Että ei ollut mitään semmoista, että hän yritti jotenkin alistaa niitä, mutta hänellä oli semmoinen tietty, se, semmoinen tietty, että hän halusi itkettää sekä naisia että miehiä. Ja toki hänellä oli niinku tiettyjä stereotyyppejä, mitä hän halusi tehdä, mutta siis... Mutta siellä oli, siis mä en koskaan kokenut, että mä olisin joutunut niinku tekemään jotenkin, että mä kohdeltaisiin eri tavalla kuin miehiä. Mm. No tota, jotta ei nyt mene ihan turvasti. Joo, ei, niin ei, ei Tämä on hirveä, <hä> tämä pitkä, pitkä asia, mutta kyllä, joo, mennään kyllä. eteenpäin. On tosi mielenkiintoista, kyllä pitää ottaa erikseen Mari Rantasilla Turkan aika näin sen koin jakso, mutta tota, kysytään nyt vielä kuitenkin tuosta, mainitsit Jorma Tommilan Porin ajalta, niin, niin tota, sä valmistuit 1927 ja silloin oli myös muun muassa tämmöinen muuan Jumalan teatteri, eli siis tota, neljä, neljä opiskelijaa nuoremman vuosikurssin kuin mitä sinä, niin tota, leikki sitten Oulun teat Pohjoisen teatteripäivillä Oulussa. Kato, en edes lue paperilta, muista niin hyvin <laughs> äh, Siinä oli Jari Hietanen, Jari Halonen, äh, Jorma Tommila ja Esa Kirkkopelto, niin siellä sitten vahtosa meidän kanssa ja joku heitti ulostetta ja Tommila taisi viilellä itseään ja tästä sitten aina puhutaan, että tämä niin kuin lopetti ikään kuin Turkan ajan, eli sitten oli mennyt tämä opetus liian pitkälle, mutta miten sä itse paikka muistelet tuota, tai mitä ajattelet tuosta niin kuin koulun tuhosta? Jussi Parviainen sanoi, että, että koulu särkyi viimeistään sitten tätä seuranneessa niin kuin pirun teatterissa, mutta miten niin kuin, tämän jälkeen hän sitten niin kuin, ä, Gustav Björkstrand... Ää... Se oli ennen. Enne. Gustav Björkstrand tuli jo, tuota noin, niin oli meidän harjoituksissa siis katsomassa, kun mietittiin siirretäänkö teatterikorkeakoulu tuota niin Helsinkiin, niin se oli se oli katsomassa muistaakseni kahdeksan kolme vai neljä meidän harjoituksia. Se oli muuten uskomaton siis, tota, tapaus, kun siellä oli muutakin eduskunnasta istua ja että onko tämä sellaista, että voiko tämmöistä niin. tehdä, pitääkö siirtää turkka, tai siis tota teatterikoulu Tampereelle. Niin, niin Joo, oli, oli tätä Ka aikaisemmin. 87 kah sitten niin kuin vaadittiin jo, niin kuin, että nyt turkan on poistuttava. Kyllä. Kyllä. Niin, mut, ja pesuveden mukana sitten parviainenkin, mutta... No parviainen tuli vasta sen jälkeen. Ensin tuli Turkka, ja Turkka oli siis 86 lähti tekemään seitsemän välissä parviainen, ja oli Marttoonkin välissä. Mä se niin. mikä niin. oli Turkan niin ex-vaimo itse asiassa. Ja sitten tuli vasta parviainen kyllä Outi Nyytäjäkin itse asiassa osasi niin olikin muuten, olet oikeassa. Itse asiassa ensin oli Outi Nyytäjä rehtorina. Niin. Koska, joo, sitten, sit oli Parviainen. Ei kun sitten oli, ei, parviainen, parviainen jälkeen tuli Maija Liisa Marttola. Martto, aivan kyllä. totta. Mutta siinä oli tavallaan, että se ei Parviainen ei tullut heti Turkan jälkeen. Ei, mutta Parviainen oli kuitenkin Ainakin antaa ymmärtää, että oli tämmöinen Turkan oikea käsi tuossa niin kuin pitkän aikaa niin. ennen sitä itsemaa. Eh, no joo, en tiedä. <laughs> en tietenkään mene sanomaan sitä, mutta sen voi sanoa. En ollut Parviaisen ohjauksessa, mutta se mitä olen kuullut, niin he on kaksi ihan eri asiaa. Jo sillä tavalla, että Turkkahan oli ohjannut tosi paljon mm. ja tehnyt, kertänyt teattereita. Ja hän ei ollut ohjannut yhtään mitään. Niin hän oli ja... ollut tässä Jumalan joo, joo, näyttelemässä ja kirjo, Hän oli kirjoittaja, hän niin. oli dramaturgi. Että et kyllähän se niin kun on aika eri pohjalta ne lähti siihen, puhumattakaan siitä, että noihan asu siellä parviaisen aikana siellä jumppasalissa. Niin, Turkkahan piti hirveän tarkkaan, että meillä on neljä tuntia harjoituksia, niin kuin on laitosteattereissa, ainoastaan sit ennen ensi iltaan meillä oli kahden, kahden päivän, tavallaan kaksi osasia harjoituksia. Että hän oli hyvin tarkka tämmöisistä, ei, ei todellakaan niin yksityiselämää sotkettu mm. mihinkään. Ja parviainen taas käsittääkseni sotki ihan todellakin paljon sitä yksityiselämäänsä sinne. No niin, nyt jää jokaisen kuuntelijan, kuuntelijan varaan Muodostaa omat mielipiteet, mutta itse tästä koulun tuhosta, niin mm. oliko se vääjäämätöntä siis tarkoitan tätä Turkan opetusmetodit ja se, se oli kuti, sai hirveän isoa julkisuutta. Se sai ja jo se, että opiskeli teatterikorkeakoulussa, niin oli jo jonkinlainen julkispaikallisessa paikallisessa baarissa. Se oli semmoinen juttu, että Turkalla oli selkeä tietty, että hän halusi, että meille tulee, että se halusi, että kaikki tulevat katsomaan teatterikoulun esityksiä, tästä on todella täällä tapahtuu ja senhän se onnistui. Mm. Et mä muistan silloin, kun seitsemän veljet alettiin tehdä ja mä olin se Venla, niin jo se, että sehän oli valtava niin kuin semmoinen niin mediajuttu. Mm. Ja sain todellakin sitten, oma oli kolmas kurssi ja silloin, niin sain omalle uralle niin varmasti nostetta siitä. Mutta että se, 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 se oli hänen hän, hän yritti sitä, hän halusi ottaa median mukaan koko ajan, ja että me myöskin totutaan siihen mediaan, ja siihen kyllä sitten totuttiinkin tietyllä tavalla, että mitä kaikkea sieltä. tulee. Mutta siis se on aivan selvää, että jos on tuommoinen tyyppi siellä, kuin Turkaali, ja, ja sanon vielä kerran sen, että hän, hänen metodejaan, ne olisi ehdottomasti siis semmoisia, ei voi olla, ja ne eivät sovi kaikille, ja hän ei ollut pedagogia, hän teki paljon pahaa monessa mielessä. Mutta sen jälkeen jää kauhean tyhjiö, mitä sitten? Mm. Ja Jumalan te teatterihan siis, mä en tiedä se heidän, mun nähdäkseni, mä en tiedä tästä, mutta se oli ihan heidän oma juttuunsa. Heillähän oli sitä ennen joku esitys Lepakossa. Ja sitten itse asiassa tämän jälkeen, kun oli tämä Oulun, niin hän meni tota, kahlehti itsensä teatterikorkeakoulun oviin. Ja siellä oli myöskin meidän liikenneministeri Harakka siellä heittelemässä Ove ikkunoista, tota niin, niin, tuolla ja muuta. Siellä oli neljä muuta tavallaan ne. lisäksi. Ja tämän, tämän installaation nimi oli sitten Pirun teatteri. Joo, se oli joo. Pirun teatteri ilmeisesti. Kyllä sitä mä en muuta tiennytkään, joo, mutta ilmeisesti on. joo. <laughs> niin, tota noin, niin, niin, niin olihan se siis tavallaan, että et, et kertoo sen, että mitä voi tulla tollaisen ihmisen jälkeen. Et sitähän siinä tavallaan. Ja sitten jotkut tietysti halusi olla turkaksi turkan paikalle. Mm. Sehän on mahdotonta Kyllä. tietenkin. Et se ei, ei vaan ole jokainen, me olemme oma itsemme. Mm. Ja kyllä mä muistan silloin, kun ne kahlehti ovensa, ja mä olin siellä huutamassa ja itkemässä, mitä helvettiä te teette, että on ihan naurettavaa. Mm. Että, että helvetti, tulkaa ulos sieltä. Mä olin nelosella silloin mm. itse, ei mitään järkeä. Mm. Eihän se niin vienyt mitään eteenpäin millään tavalla. Muuta kuin sen, että tuli kaos. Jussi Parvianen kertoi, että Turkka niin kuin haluskin sitten ikään kuin, että hänen jälkeensä niin kuin, äh, sillat ja rauniot vaan savuavat ja hän soittaa ikään kuin viulua keisarin erona. Rooman palaessa. Että oliko siinä jotain tollasta vai onko tässä niin, kuin ikään kuin niin monta erilaista näkemystä kuin on ihmistäkin? Mä vähän luulen että niin monta erilaista näkemystä. Mä luulen, että Turkka keskitty vain seitsemän veljeksi. Mm. Mä en usko, että se hirveästi... Niin kuin, se ei halunnut hylätä toki Jumalan teatterilaisia mm. eikä parviaista, mutta että mä luulen, että sen keskittyminen oli kyllä siellä, mitä hän tekee. Niin hän otitkin jotain seitsemän veljestä pari kertaa. Tämä oli siis Ylen aikanaan suurtuotanto ja sä tässä tämä Venla ja itse asiassa katsoin tällaisen hienon luokkakuvan, missä on tota, olet ainoa nainen siinä kuvassa. Totta kai tässä itse sarjassa nyt oli muitakin mm -hmm. naisia ä, pienissä rooleissa. Toki, niin tuota, siinä oli aika nimekäs kattaus, kun miettii, että kuinka moni on tehnyt upean uran ja mm -hmm. tekee edelleen. Outimeempää, joka tässä oli meilläkin syksyllä, niin hän ihmetteli tätä horkkanäyttämistä sun muuta. Niin kerro, kerro nyt millaista vaikka tämä seitsemäs veliksissä. Sehän siis niinku oli iso juttu aikanaan, sit se tuli osa tykkäs, mutta ehkä suurin osa taisi vähän niin kuin ihmetellä, että mitä ihmettää on. Niin siinähän oli vähän se, että Turkkahan ei ollut tehnyt televisiota. Mm. Ja sitten sehän huusi koko ajan siihen väliin ohjeita, niin kun se hänen tapansa oli sinne, niin sitä oli kauhean vaikea leikata, leikata pois Kyllä, sieltä. Sitä oli äärimmäisen vaikea ja mitään kuolaa ainakaan säästelty. Ää, niin. ei, ei. Mutta sitten toisaalta mä muistan esimerkiksi mun kohtauksista, siis se kun mä oon siellä kaivolla ja sitten katselen sieltä kainalonialta, niin se on semmoinen, mistä mulla on edelleen tultu sanomaan, että jotkut ovat olleet aivan mahtavaa tämä, olipas hieno. Siellä oli niinku helvetin hyviä hetkiä. Mutta siis kokonaisuutenahan se on aika raskasta katsottavaa. Mm. Ja ihan sen takia, että se ei ihan ehkä niinku sitten sellaisenaan tv sopinut se ilmaisu. Ja sitten tota noin, niin, niin. mutta hyviä hetkiä, esimerkiksi se kun Timo oppii lukemaan, on tosi hieno, Reimaluona taisto näyttelee, Se on hirveän hieno. Siellä on muutamia muitakin niinku hienoja hetkiä, mutta ehkä se kokonaisuutena ei ollut sitten semmoinen... Niinku, että sen olisi kauheasti tai jaksanut katsoa sille ihan vau. Wow. No hei, mennään tästä nyt vähän eteenpäin. No Käydään läpi mielivaltaisesti muutama elokuva ja oikeastaan ensimmäinen elokuva on semmoinen, mistä itse asiassa elokuvana haluan jutella hirveästi, mutta päästään tästä pariin, pariin. tällä viikolla kuohuttaneeseen asiaan. Mm. Amerikan raitti 1990, Lauri Törhösen ohjaus öö, näytteli tässä niin pää, pääroolin öö, tai toisen pääroolin nice päärooli, johon, joo. Kai Sorvalin kanssa. Joo. Ja tota, niin Lauri Törhönen oli meilläkin vieraana tuossa alle vuosi sitten kerro nyt vaikka, mitä mieltä herrasta. Mm, no siis se, mitä kaikki se, mistä, mistä, mitä niin kuin sanottiin ja muuta, niin sehän on ihan rikollista. Siis se, että eihän, eihän, professori voi tehdä sellaista. Puhutaan nyt siis tästä Me Joo, kyllä, kyllä. Ja tota, mä itse ajattelen siis, kaikkihan, kun katsoo Törhösen elokuvia, niin siis nehän on siellä on kaikkialla tissejä. Se, on mm. niin kuin, se oli jotenkin, niin kuin siellä piti olla niitä. Mä ajattelin, kun mä menen Amerikan rajoittain, kun se oli raskana tämä oli koko ajan tämä mm. mun roolihenkilö Kaisu. Mä tähän ei varmaan nyt mitään tämmöistä, mutta johan sinnekin kaksi kohtausta saatiin. Yksi oli ennen kuin se tuli raskaaksi, kun se tehtiin se lasta. Ja toinen oli sitten siellä, kun ne leikki niillä rahoilla, tota noin, niin, kun se oli Kaisun mahassa ne rahat ja sitten taas tissellä leikittiin. Tota noin, niin, niin ää, Äh, et se, kyllähän se näkyy niistä hänen elokuvistaan, että joku ihme niinku, fiksaatio tämmöisiin alastomuuteen mm -hmm. ja, ja tisseihin ja muihin, nimenomaan naisten siellä on. Äh, mä itse ajattelen niinku, alastomuudesta, mua ei se koskaan niinku, ole mitenkään, mä oon todella paljon niinku, tehnyt se alaston alastonkohtauksia ja panokohtauksia ja näin, ja mua ei niinku, sinänsä se jotenkin... Niinku, Musta se ei, niin kuin, ei ole mitenkään kauhea, mutta sehän on tietysti, että jos sulla tulee semmoinen olo, että ohjaaja nyt itse tirkistelee siellä mm. ihan omaa kivaa, niin sehän ei ole mukavaa. Ja tota, mm, mä... Tämä tuliko, tässä tuli sitten semmoinen fiilis? No itse asiassa tulin tähän siis, en, en, ää, mä en ajatellut sitä niin, mä, mä, jos mietit, että tämä on niinku jännä. Tämä luojan kiitos tämä me tuli, mutta on puhuttu siitä, että miten kauheita siellä oli siellä 80-luvulla, 20 90-luvulla, 2000-luvulla. Tavallaan joo, mutta esimerkiksi äh, kun mut oli kasvatettu niin pojat ja mä saan sanoa ja mä voin laittaa ne rajat, niin mm. mä laitoin myös rajat, että sit sitä kättä otetaan pois ja sitten mä teen näin ja mä teen näin, että mä tavallaan... Niin kuin Siinä sai va vähän niin kuin aina taistella. Et jos jotakin on muuttunut, se, että enää naisten ei tarvitse taistella sitä, että ne voi pitää ne rajansa, vaan ne, mm. niin kuin, ne otetaan että mä en nyt halua tätä, tai että ketään ei kuvaa mua niin kuin laajassa kuvassa kahta tuntia kahdella kameralla. Eli ikään kuin uskalsit sanoa tai taistella vastaan tilanteessa, missä ehkä moni muu nainen ei sitten ehkä Niin ja, ja se on, on ihan niinku mutta et se ei, mua ei mä niinku, se ei, sillä tavalla, niinku, se ei lamauttanut mm. mua. Ja mä tavallaan niinku, niin, o, o, nyt tapellut niitä. Ne ei myöskään jättänyt semmoisia jälkiä. On yksi ainoa sellainen itse asiassa näyttelijä, joka oli sellainen, joka oli todella vastenmielinen, mistä on jäänyt niinku silleen, jotenkin niin, kuin, eiku itse, niin siihenkin mä tavallaan vaan sitten sä siirrät ne niin kuin kädet ja nyt loppuu mm. et niin kuin ne rajojen, mutta se oli mulle niin kuin lu, mä, mä, mä pidin omat rajani mm. ja, ja tavallaan siihen aikaan se oli naiselle kuitenkin silleen harvinaista naista on kasvatettu ihan toisella tavalla mm. Ja mikä on nyt ihanaa, että sun ei tarvitse tapella semmoisista asioista ja, ja ylipäänsä siis se, että rakastelukohtauksia tehtiin, että mennään sinne sänkyyn ja sitten muka näytellään panemista, sehän on nauret, naurettavaa mm -hmm. siis et ja sitten niin ohjaatkin oli ihan pihalla siitä, että mitä niiden pitäisi tehdä, paitsi ne, ketä sitten nautti siitä, että niitä aina piti olla siellä. <laughs> Kyllä, sillä. monta oppua niinku koti, kotiinkin kai. Kyllä, ja sitten toki on la, törhönä, ei tehnyt kahdella kameralla, mutta on näitäkin kahdella kameralla tehnyt ja materiaalia on paljon. Ja kyllähän sitä miettii, että mihin se materiaali menee ja kuka mm. sitä katsoo. No lainausmerkissä miesnerot on olleet taas tapetilla, kun siis tällä viikolla naistenpäivänä taisi tulla Lenita Airistolta kirja Noita naisen ilosanoma, missä Airisto kertoo ö, siitä, kuinka Spede oli yrittänyt mm -hmm. hänet raiskata. Ja media mun mielestä kirjoitti siitä sillä tavalla, että okei, että niitä väittää. Ja, ja, sitten, kuten tiedetään, niin riittäväisenä ja Hanne Lauri ainakaan eivät ole kokeneet samaa ja puolustavat ikään kuin Spedeä. Mutta sitten taas tuli muita ihmisiä, kuten vaikka Katarina Souri ja, ja ne oliko Marita Hakala, jotka kertoi myös, että heilläkin on vastaavia kokemuksia Spedestä, niin sitten ikään kuin media vasta alkoi ikään kuin ottaa mm -hmm. vakavammin tämän, niin, niin tuota, mitä mieltä sä oot? Onko tää niin kuin, no vähän tyhmää sanot, hautarauhan rikkomista vai ihan relevantti, että 20, lähes 20 vuotta sitten kuolleen ihmisen niin tällaisiin tekemisiin puututaan kriittisesti ja niin mietitään, että onko se ollut ok. No, totta, tietenkään, ole, se ei, tietenkään, se ei ole ollut tietenkään, ollut ok. Joo, siis kyllä, Me, joo. Älä, älä, kestä väärin, mutta ymmärrät, mitä meinaan. Että joo. Tota, mä, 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 tota, noin, niin ensinnäkin se, että täytyy ottaa huomioon, että tämä ei ole pelkästään kysymys pedestä tai törhösestä. Tai Bill Cospista, hei, mm, mm. Jenkeissä. Niin, tota noin, niin, niin ää, sehän oli, se, se oli niinku patriarkaalista aikaa. Naisilla oli tietty rooli ja miehet käytti valtaa. Ja mm. jotkut, ei kaikki miehet ollut ikävästi käyttäneet valtaa. Oli paljon semmoisia, että kaikki meni ihan okei. Mm. Jos mä mietin vaikka pakanamaan karttaa mitä Harviken kanssa, että oli sielläkin panokohtauksia, mutta ei niissä ollut mitään ongelmaa. Niin tota, ää, mutta et, et se oli niinku, niin oli totuttu tekemään ja kukaan ei kyseenalaistanut sitä. Sen takia siellä oli hirveä harva, ei kukaan voinut, niinku, jos joku olisi sanonut siellä, että ei tämä ole ihan okei, niin sehän olisi naurettu ulos. Ja se oli koko yhteiskunnassa. Mm. Ei se ollut pelkästään, niinku, että se on käsittämätön Bill Cosby esimerkiksi, tää, että se on jo 60-luvulla sanonut, että pisteli jotain vähän tippoja sinne naisia ja sitten meni ja kaikki nauraa. Mm. Että sehän oli vaan, niinku, se vaan hauskaa ja niin, niin voi käyttäytyä. Mm. Ja se liittyy siihen yhteiskunnalliseen tilanteeseen ja siihen patriarkaaliseen tilanteeseen. Mutta et se, että tota on ihan kauheata, että jos ihmisiä ei niinku uskota. Et mä itse niin, mä, on hienoa, että nämä muutkin näistä sanon. Mä muistan Speden kanssa itse siis, tota noini, niin hän pyysi mut tota kanssa jotakin yhteistyötä esittelemään, tai niinku jotakin pitäisi tehdä, se pyysi mut kasinolle. Mm. Ja se oli kova pelaamaan. Se oli ihan järjetön ilta. Siis ensinnäkin siinä on mitään syytä, miksi hän pyysi, mutta ei hän ollut mitään työtarjousta. Niin. Ja mä olin siellä kasennut, että toi vaan pelaa tuossa jotenkin niin kuin, mitä hemmetti, miksi mä oon täällä? Sitten mä lähdin vaan pois sieltä. Mutta hän, oli tämmöinen tapa, että hän halusi nuoria kauniita naisia ympärilleen ja sitten jotenkin jo, joillekin kävi ikävästi. Mutta tota, se oli sen ajan tapa. Ja se, että ei, ei se ole musta mitään niin hautarauhan rikkomista, vaan tota, se, mikä on mielenkiintoista, on tämä, että kun kukaan ihminen ei ole niin kuin vaan hyvä tai paha. Mm. Bill Cosby, oli hyvä se juttu Hesarissa, kun selitettiin just, että toisaalta se on ollut monelle tumma ihoselle ihmiselle se, että niin esikuva, että mekin voidaan olla keskiluokkaisia, meilläkin voi olla rahaa, mekin voidaan päästä tommoseen. Mm. Sehän on ollut esikuva, mm. mutta sitten hän oli kyllä ihan mulkku toiselta puolelta. Et, et, et jos ajatellaan, että, ei ole niin, että hyvää taidetta tekevät hyvät ihmiset ja pahaa tai huonoa taidetta mm huono, -hmm. huonot, ei se mene niin. Kyllä. Ja se on musta hyvä semmoinen, mikä kannattaisi muistaa, että, että, nyt kun näitä kaikkia kielletään ja muuta, että hei, että, tota, että itse asiassa mietitään nyt vaikka hohtoa. Jos se Shelley Duvalia siis ko ohjaa, kohteli ihan törkeästi. Stanley Kubrick. Joo, Stanley Kubrick, anteeksi, joo, Stanley Kubrick, en sanonut nimeä. Niin, tota, niin niin onhan se niinku, siitähän näkee, että se on piha, niin se nainen on todella peloissaan, mm -hmm. mutta se leffahan on niinku kauhuklassikko. Mm -hmm. Tai Hitchcock, herra Jesta, siis sehän todellakin kohteli niitä naisia miten vaan, mutta ei ne kaikki jututtu huonoja. Sen sijaan esimerkiksi on ohjaajia, joista näkyy, että niiden elokuvien maailmankuva on semmoinen, että sitä ei voi katsoa. Mutta joku Hitchcockhan teki niinku kauhua kauhujuttuja, että se oli toisenlainen. Mutta tarkoitan tällä sitä, että ihminen, että semmoinen ajatus, että, että vaan hyvät ihmiset tekee hyvää taidetta niin tai, tai, toisinpäin, mm. niin sehän ei pidä paikkaansa. Picasso, mm. Ei sekä varmaan niitä naisia kauhean hyvin kohdellut, niin kuin on tullut todistetuksi, mutta kyllähän hänen taidettaan, ne on ihan hienoja taideteoksia, monet, ei kaikki toki. Ja nämä ei ole mustavalkoisia asioita. Ei, ei. On, on olisi kiva, toisaalta. jos olisi elämä mustavalkoista, ei ole. Sehän siis se ikävä juttu tai hankala juttu onkin. No mennään nyt tuohon panemiseen, ihan kun kuuntelet haluat tietenkin tietää siitä ja miksen minäkin, niin, niin tota, Joo, tuossa, kuten kerrotkin, vaikka tuossa Amerikan raitissa rinnat paljaa, ja vanhan vitsin mukaan Suomi-leffas kuuluu aina olla vähintään kerran tissit. Että... Onko näin? Joo, kyllä, kyllä. Mutta siis se panemisen, tai jos asiallisesti sanotaan niin, seksin harrastamisen näytteleminen on? se kerrot, että ohjatka ei välttämättä aina osanneet sanoa, ja sitten ikään kuin pitäisi kuitenkin näytellä se sen näköisesti, että katsoja ajattelee, että okei, nyt siellä niin kuin Pannaan menemään, eikä vaan yrittää paneemaan. vähän sekoilla. Niin, niin, tota noin, niin ää, ää, se oli siis, sehän oli just sitä siinä tota noin, niin, niin se vaan meni siihen tilanteeseen, ja sitten sä vaan niin kuin teit eihän siinä ollut hirveästi niin kuin mitään. Sit se oli semmost, joskus se sujui paremmin, joskus se sujui huonommin. No oltiinko peiton alla pitkissä kalsareissa vai? Ää, kyllä siellä aina oli, tota, jos ei näkynyt, jo oli siellä aina jotkut kalsarit mm. siis jo. Totta kai, niin jos oltiin niin, mutta sittenhän oli näitä, kyllähän Törrösen riisumisessahan siellä on, käsittääkseni Saarella ja saarilla, ja toi Eva Eluranta koko ajan lähes alasti, myös monessa akulouhimien jutussa, Ää, tota noin, niin, niin, että et se oli vähän semmoista, että siinä ei ollut mitään sääntöjä. Mm. Että jotenkin aja, järjetön ajatus, että sun pitäisi olla koko ajan alasti ja, ja simuloida panemista ja kaksi kameraa kuvaa koko ajan alaajaa kuvaa, sehän, siis sehän siitä, siitä tulee itse asiassa aika vastenmielisen näköistä. Mm. Jotkut onnistui ihan hyvin, jotkut, jotkut ohjaajat teki vaan niin esimerkiksi, että saattoi näkyä vaan kasvot. Mm. Et se oli vähän niin kuin herra hallus niin sanotusti. Mä teen aika paljon niitä nuorempana, mutta oli jännä nyt, kun mä tein viime kesänä pitkästä aikaa, tein tämmöisen rakastelukohtauksen ja oli tämä Intimacy Coordinator oli eka kerran. Eli mikä se on Intimacy siis? Coordinator on tämmöinen läheisyyskoreografi, mitä nyt on ruvettu käyttämään Suomessakin ja myös ulkomailla, mikä on tosi hyvä, sitä normal people, mitä kaikki puhuu, mitä hienoja rakastelukohtauksia siinä oli, niin siinähän oli tämmöinen läheisyyskoordinaattori mikä tota oli tehnyt ne. Onko, ja ne tämä, oli... onko tämä, nyt niin kuin jälkeen tullut? Siis on, vai? tämä on Joo. tullut Me Too jälkeen, kyllä kyllä. Ja tämä on uusi tämmöinen ammattiryhmä, ja niitä on Suomessa nyt ainakin kolme, ketä tekee tätä, niitä käytetään myös teatterissa. Se on tosi hyvä. Minkä koulun on sitten käynyt jo äh, äh, Ei, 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 ei. Vaan siis siellä on siis, musta Englannissa on ainakin yksi ihan semmoinen selkeä niin koulutus tai kurssi, kyllä, mikä kyllä, tavallaan kyllä, voidaan okay. käydä. Ja niitä on tota ainakin kolme Suomessa, mitkä tekee sitä ulkomailla enemmänkin. Mä oon ollut yhdellä semmoisella siis kurssilla, mikä yksi kanadalainen tota piti, ja sitten nyt tosiaan tämä yksi koreografi suomalainen, mistä oli kokemus. Se on tosi hyvä. Se on siis vähän niin kuin sama kuin tekisi tappelukohtauksia. Että annetaan tietyt, että mitä ohjaaja haluaa. Mä haluan, että ensin tietysti kysytään näyttelijän rajat. Haluanko näkyä? Mitkä ovat minun rajani? Niin mitä mm. mä haluan? Syystä tai toisesta, että ei saa näkyä tai saa näkyä. Tai mikä on semmoinen, mitä teen tai en, kysytään. teen tai en teen. Kysytäänkö tämä jo ennen elokuvan äh, nykyään, kuvaamista? Nykyään, niin, niin, niin. Niin. kyllä. En, Mutta aikaisemmin ei. ollut silleen niin kohtauksessa ehkä, että vai silloin Silloin niin, oli pahinta, oli tämä. Mulla kävi kerran tota noin, näin, että eikä ole mulla ainoa. Että on vai joo ei näy mitään niinku muuta kuin yläosa, mm. vaan tissit näkyy. Ja sitten tulee, nyt on niin kiire, että tehdäänkin tämä vain yhdellä kuvalla, että tota noin, niin nyt pitäisi ottaa niin kuin hostkin pois. Että pitäisi näkyä niin näkyy kokonaan. Mm. Niin sitten siinä, no mä tietysti on, en varmasti tee sitä, että kuvassa näin. Mä olin siinä vaiheessa ohjannut, että mä tiesin, että tietysti mulla olisi se aina niin kuin etu, että mä voin ehdottaa jotain kuvaa näin ja näin ja näin. Ja sitten tota noin, niin jos kundi halusi olla ilman, ilman housuja, no ole sinä ilman housuja, minä en ole, sä voit tehdä sen niin kuin näin. Mutta että et tämmöiset, niin kun, et yhtäkkiä tulee jotain sitten kuitenkin, tai pitäisikin olla alasti. Tätä käytettiin tosi paljon, ja mm. niin sehän on ihan törkeetä. Ikään kuin huijattiin vähän se tilanne. <hah> niin. Tai siltä tuntui varmaan. Siltä tuntui, niin. siltä tuntui. En usko, että välttämättä kaikki nyt tahallaan haluu huijata, mutta siltä tuntui. Mutta mm. siis yhtä kaikki, nyt se tavallaan kysytään etukäteen, että mitä, mikä on sun rajasi, mitä sä niin kuin haluat. On, nykyään on kaiken näköisiä semmoisia suojia, mitä voi olla laittaa niinku pillun tai munan päälle tai sitten niinku mitä nyt sit halukaan, mm. ei näytetä. Tai jotkut ei halua ollenkaan. Tai, tai että halu, että millaisia kuvia halutaan ohjaa ja sanoa, että haluaisin koko kuvan tästä, haluaisin niinku näin. Tai että haluan, tässä on tärkeätä kädet tai tässä on tärkeää, että se suutelee kaulaa tai näin pois. Mutta käydään läpi tämä, mitä ohjaaja mm. haluaa, mitkä on rajat. Sitten tiedetään ne kuvat, mitä tehdään. Ja sitten ihan niin kuin kuiva harjoitellaan tavallaan se ikään kuin, että mitä, mitä, miten se koreografia menee. Mm. Ja se on tosi hyvä, koska sitten kun se on selkeä, tämä menee tällä tavalla, niin sitten sä voit niin kuin näytellä siihen päälle. Eikä niitä ei yhtään tiedä, mitä hän nyt tapahtuu ja mihinkään nyt menee ja mihinkä tuo käsi nyt menee. Ja Näyttelijänä, niin kerro kuinka paljon se tuo sitten niin kuin sinun mielestäsi katsojalle lisäarvoa, että näkyy vaikka sitten tissit tai vaikka alapää tai mitä ikinä vai? Se pitää ylipäänsä, että siellä on joku, joku niinku rakastelukohtaus. Mm. Se pitää olla ehdottoman tärkeä tarinalle, että miksi se on siellä. No nyt en ole kysynyt tätä tai kirjoittanut tänne, mutta siis tuleeko mieleen joku? vaikka Hollywood-elokuvista, tai miksi se joku äärettömän tämmöinen, missä on hyvä rakastelukohtaus, joka tuo niinku lisäarvoa siihen tarinaan, tai kuuluu oleellisesti, ja sitten semmoinen taas toinen esimerkki, mikä ei, missä ei No se normal aloita. people on aika hyvin tavalla, mutta esimerkiksi semmoinen, mikä on todistaja Harrison Ford ja Kelly McGillis, siinä ei näy mitään muuta, kun se on siis niinku tavallaan rajattu niin, että ei näy rinnat, mutta et on tavallaan yläosa mm. niinku paljana ja se hieros tuollaisella sienellä itseään, ja Harrison Ford katsoo sitä takapäin, niin ne katseet kohtaa Baylista. Se on rakastelukohtaus, se on äärimmäisen erottinen, ja mm. siinähän ei periaatteessa näy mitään. Mm. Et se, ei, se erottisuus ei vaadi sitä, että siellä pitää näkyä. Mutta tuota, se mä, jännite on nimenomaan se, siinä, että ei näy. Perustella. Kyllä, sekin on. Mm. Ja nimenomaan se pitää olla tosi perusteltua, että mitä siellä näkyy. Mä itse ajattelen sen niin, että nykyään jenkkileffoissa näkyy tosi paljon näitä, että rakastellaan rintalivit päällä. Mm. No se on tosi har tai en minä tietysti tiedä, mitä ihmiset rakastelee tai panee, mutta tota noin, on nyt, se... selvisi, että ainakaan Mari Rantasilla käytä rintalihaa. E, niin ainakaan joo, pannessa en käytä joo, voi nyt näin sanoa, mutta, tota noin, mutta se tuntuu musta niin silleen, ellei sitten riisuta niitä niin, vaatteita. Niin. Mutta Ehkä tota, se on Jenkeissä taas jotenkin, että on niin, niin, tarkat sopimukset ja sitten jos rinnat on, näkyy, niin on 10 miljoonaa lisää. Niin ja... Ja jotkut ei halua, eikä niin. siinä mitään, mutta mä itse niin että miksi tämä juttu on tässä, mitä tämä kertoo tästä jutusta ja sen jälkeen jos sitten, niin että ei, ei musta on, niin, musta, on, musta, on, musta, on, ihanaa, että nähdään erilaisia vartaloita. Musta oli tosi kiva, että tässä iässä joku haluaa <laughs> kuvata mun kanssa semmoisia kohtauksia, ja mikä siinä, mikä siinä, koska olisi tosi kiva, että siellä on aina niitä nuoria ja semmoisia tosi niin kuin, niin sanotusti ää, miten se nyt sanoisi, iholtaan hyvin tämmöisiä timmejä ihmisiä, että mä en ymmärrä sitä ylipäänsä, että miksi niin kun siinä vaiheessa kun vanhenee, että jotenkin se seksuaalisuus lähtisi pois tai että jotenkin se ei olisi enää semmoista, mitä voisi näyttää. Mutta eikö nyt tuntuu, kun katsoo mediassa, niin tuntuu, että on ikään kuin, se ei ole enää tabu, että vanhempikin, jos nyt näin voi sanoa, voi puhua avoimesti seks seksistä ja seksuaalisuudesta, ettei ikään kuin seksi lopu 30 jälkeen tai siinä vaiheessa, kun saa lapset. Ei, ei siitä voi puhua, mutta kuinka monta semmoista niinku kohtausta rakastelukohtausta nähnyt, että niinku vaikka 650 on niinku on silleen, niinku, että ollaan rakastelukohtauksia niin, että niissä sit näkyy jotain semmoista niinku, vaikka nyt sitten rintaan, mutta ei niitä ole hirveästi itse asiassa. Mutta mä tarkoitan tällä sitä, että musta se on niinku luonnollinen asia. Mutta tärkeintä on se, että se kohtaus, että sillä on joku funktio, mm. miksi se on Ette siinä. Että ei ole vain tissit sen mm. takia, että pitää ei, näkyä Tai että pitää olla yksi panokohtaus niin. jostakin syystä. Että se on tärkeintä. Ja sellaisia, kyllä ky ky mä oon käynyt nyt keskustelua, että miksi tämä on tässä. Miksi? Ja silloin ohjaajan pitää pystyä perustelemaan. Jos ei se pysty, niin otetaan pois. Aika moni on puhunutkin siis siitä, että okei, se on totta, että tämä ei ole tähdellinen. Mm -hmm. Mutta ehdottoman hyvä on tämä siis intimacy coordinator, läheisyyskoordinaattori. Se on, tosi, se on todella tervetullut monessa mielessä. Tässä vaan puhutaan panemisista ja turkasta erikseen. Ja erikseen tiuku... Tiuku... todellakin, älä, älä yhdistä herra isä Joo, <coughs> tiuku repii niin nopeasti, että pakko mennä vähän eteenpäin nopeammin. No okei, toinen elokuva. Et halunnut puhua hirveästi tuosta Amerikan raidista että se mutta tämä elokuva on 2003 tullut Ride. Tästä itse muistan totta kai seksikkään. Kai Lehtisen ja hänellä oli tämä verkkopaita, ei ainoastaan Uno Turrapuro käytä verkkopaitaa, myös Kai Lehtinen käyttää. Ja tästä myös itse asiassa pari biisiä sun laulamana. Hyvästi rakkaani, kuuntelin tällä viikolla viimeksi oikein, oikein, kaunis kappale ja myös tota, toinen oli tämä, se on vain rakkaus. Vain rakkaus, kyllä. kyllä. Mutta tästä ei tullut jatkoa saa sitten koskaan, eikä mitään jatkoa. Tästä on tullut siis TV-sarja ensin ja sitten Joo, elokuva. eka tv saada 12 osaa sitten leffa. Ja meilläkin oli itse asiassa elokuussa, olisiko ollut elokuussa ehkä, niin tota, viime elokuussa, niin Harri Nykänen, siis kirjailija mm. kenen kirjoihin nämä raidit perustuu, niin, tota, niin hänkin ihmetteli, koska nämä olivat valtavan suosittu, etenkin tämä elokuva. Niin miten, miksei tullut kakkosta? Ihmetteletkö sinä Tota, äh, Sä olit siis toisen, kerrotaan nyt vielä, että oli tässä niin tämä naispääosa. Joo, ja siis itse asiassa se mun hahmo ei ollut kirjassa ollenkaan. Niin, että se se tehtiin sarjaan ja sitten se jatkoi siihen tota, myöskin siihen leffaan. leffaan. Et Raidillahan ei ollut tyttöystävää mm. minkäänlaista siinä tota, kirjoissa Tota, mun käsittääkseni siis ensin tuli sarja, joka oli valtavan suosittu ja on edelleenkin semmoinen, että on ihmisiä, jotka niinku katsoo sitä osaa repliikkaa. edelleenkin saan siis aina säännöllisin väliä on sekä siis niinku raidista että sit siitä biisistä, biisistä saan niinku kiitoksia ja semmoiset on ollut merkittävät ihmisille. Ja sitten kun se leffa tuli, niin mä ymmärtää näitä kyllä kai sitä jossakin vaiheessa mietittiin ja muuta, mutta koskaan ei oikein niin kuin, Kai Tapsa, sit, Tapio Piirainen, joka oli siis toinen käsikirjoittaja ja ohjaaja, niin sano oikein niin sellaista, mitä hän olisi niinku halunnut. Tai mikä olisi ollut se syy muuta kuin vain jatko-osa mm. suositulle sarjalle, mikä ei koskaan ole syy tehdä mitään. Niin tota noin, niin siis, tai onhan se joillekin, mutta et siis täytyyhän siellä olla joku juttu. Mutta se on sinänsä sääli, kun miettii vaikka kuinka paljon vareksista on tehty elokuvia. Niin, sitä voi miettiä, että kannattiko kaikki. Mm. No mutta mitä, mitä sä itse muistelet tuosta raidista? Se... se... oli ihana. Mm. Jo, on jotakin juttuja, mitkä lähtee niinku hyvällä niin hyvien tähtien alla. Mm. Ja niitä on onneksi uralle tullut siis silleen, niin muutamia. Ja Raido oli yksi niistä. Se jotenkin, niin kuin, ensinnäkin se, että mä näyttelin Kai Lehtisen kanssa. Mä näytellyt kaitsun kanssa tosi paljon. Se on mun kurssikaveri myöskin. Mä jo koulussa. Jos, jos oli, jos oli Ma Manun kanssa näyttelin, näyttelin myös Kaitsun kanssa. Ja sitten näytin, Milkshakeissa oltiin parina siinä. Mä luot, Tapsa keksi meidät siitä, koska tota, no, niin Tapiopiirän ohjas myös tätä Milkshake, niin. mikä muuten oli aika uskomaton TV-sarja. Katsokaa, katsokaa Yle Areenasta. Kyllä, on kyllä. Se on, siinä, siinä, on, siinä on paljon. Se on hyvin jännittävä. No anyway, niin, tota, niin se jotenkin niin kuin sitä harjoiteltiin. Ja siihen aikaan oli siis tahti ihan toinen kuin nykyään, mitä tehdään noita sarjoja. Siis tarkoitat, että silloin oli paljon Et, enemmän kuvauspäiviä. Kuvauspäiviä on, ja. ja aikaa tehdä. Mm. Ja harjoiteltiin. Ja tota, se, jo, Joskus jotkut jutut vaan niin kuin lähtee hyvien tähtien alla ja se oli sellainen. En mä usko, että kukaan olisi arvannut, että siitä niin kuin tulee niin suosittu. Mutta sitä oli ihana tehdä. Ja sitten se mä muistan, kun se mun tarja roolihahmo tehtiin, niin Tapsa niin sanoi, että tämmöistä on suunniteltu ja mitä mä haluaisin, että siinä olisi. Mm. Mä pääsin tavallaan itse rakentamaan, niin kuin sitä. rakentamaan Kyllä, sitä. Koska sitä ei ollut siinä kirjossa. Ei, niin nimenomaan. Niin mä Joo. pääsin itse siihen ja se oli ihanaa. Ja ja tästä tos... rakennettiinkin tämmöinen vahva nainen, itse tietoinen, joka ei ollut vaan niin kuin Ei todellakaan, ei. Ja sitten mulla on ollut onni, mä oon siis jo pakanamaan kartassa, jos mietitään, miten, miten niinku Miten järjettömän edellä aikaansa se roolihahmo oli Pakanamaan kartassa ekoterroristi, nainen mm, pääosa. Mm. Eihän semmoisia tehty 90-luvulla. Mm. Sitten tuo kotikadussa poliisi. Nyt tuo kaikki naiset on poliisi, mutta siihen aika ei ollut hirveästi naispoliisi, oli vielä suhdettaisiin nuorempaan mieheen siinä. Eihän semmoisia ollut. Sekin oli niin kuin edellä aikaansa. Ja, ja mulla on ollut jotenkin onni, että mä oon päässyt tekemään semmoisia. Ja Raidissa myös. Hän oli myös. Niin kuin erittäin, niin kuin Tarjahan oli hyvin vahva tota, vahvatahtoinen mm. ja tämmöinen. Et mulla on ollut onni tehdä myös niitä, olen kyllä tehnyt niitä ruumiita ja tyttöystäviä ja myös vaan niitä semmoisia, millä ei ole mitään, mitään, virkaa, mutta tota, noin, niin muuta kuin tarvitaan se ruumista tai tyttöystävä. Niin tota, mutta mulla on ollut onni, että mä oon tehdä semmoisia. Raido oli yksi tällainen ilman mitä, muuta. Mitä tarkoitat ruumilla? Tarkoitat... No oli esimerkiksi yksi semmoinen, en viitin nimeä sanoa, mutta missä siis löytyi ruumis, löytyi joista ja tota, Oliko se muuten alasti? Olihan se varmaan yleensä no alasti. En muista. Ruumispussi kuitenkin. Mulla oli kyllä, piilarit semmoiset, mitkä tota... Oli aina kyläosa, oli muuten varmaan paljon. Joo. Ja sitten se vedettiin se pussi siihen ja tota, sitten se oli mukaan jonkun tyttöystävän. Muistan kysyneen niiltä ohjaalta, että kun käsiksi, että mikä tämän niinku funktio on. Mm. Ja hän minulle sitten fiksuna ohjaajana sanoi, että kuule, että hyvä näyttelijä näyttelee mitä vaan. No niin, niinhän se juu varmaan onkin, mutta tota, ihan paskahan se rooli olikin, enkä sitä sanokkaan, varmaan huonosti näyttelin, mutta ei silloin ole mitään näyteltävääkään. Siis jo, vaiko, se oli voiko näytellä, näytellä hyvin kuollutta? Niin, ja sittenhän se oli mukaan joku tyttöystäväkin, niin, mutta ei silloin niinku mitään tavallaan, se oli vaan sen juonen takia jotenkin hmm. pitää olla siellä. Kyllä. Mutta tästä päästiin siis siihen, että... Oli ihana esimerkiksi raidissa, oli niin mietitty ja millainen haamo se oli ja niin kuin millainen henkilö ja, tota, ja se oli semmoinen vahva, että mulla on ollut niin kuin onni saada mm. tehdä tollaisia. No mennään seuraavaan elokuvaan. Sulla on tässä ihan pieni rooli, et halua tästä puhua niin paljon, mutta kuitenkin ö, oma lempari kaikista suomalaista elokuvista, ehkäpä Varjo Paratiisissa näyttelet Peltsin. Ö, Siskoa. Matti Pellonpää siskoa, Nikan Mielente Mielenterveys, tuolla Kyllä. Lapinlahdessa olevaa siskoa. Kyllä. Yksi, yksi kohtaus, yksi repliikki, muistaakseni joo, Mutta sisään joo, <laughs> tai jotain tämmöistä. Mutta vuotta aiemmin oli tota Kalamari Union, missä oli Frankke ja se oli siis 1985. Oli, oli Kalamari, union. ja sitten yep. itse asiassa Hamlet, missä mä myös näyttelin, niin se oli taas Varjo ja jälkeen. Siinä mä olin kanssa. Joo. Siin se on, ne oli ne kolme, mitkä mä Akin kanssa tein. Mutta Aki Kaurismäen alaisuudessa, millaista oli mä olin tosi ihmeessä, niin silloin 85, mä olin Mä en tiedä, mistäköhän se Akki oli mutta ikinä siis nähnyt, ei mm. aavistustakaan. Ja sitten mentiin mä vaan niinku, mä ylipäänsä musta tuntuu, että mä oon tosi paljon niinku nuorana niinku mennyt ja tehnyt. Ja jotenkin sit vaan tehdään jotain. Mut mm. siinä oli kyllä semmoinen, mä muistan, kun olisi oli joku suutelukohtaus. Ja että otettiin ja otettiin, että miksi tätä nyt otetaan uudestaan. Ne no, oli joku helvetin vedon lyönyt sit tietysti, ja, että oli kivaa. No ihan sama, mutta siis tota noin, niin, niin ää, et en, en mä nyt siitä sen enempää, tämmöstä, mutta tämä kertoo ehkä siitä, mitä pojat teki, mitä niin. kivaa pojat teki kaikkeen. Niin. Että no, okei, okay, fine, ihan hyvä kohtaus, tuli kamera, meni sit sinne ylös kattoon sinne näin. mutta tota, mm, se oli tota, Kalamari Unios, mä niinku, niin, mä vaan niinku tein. Mä en muista yhtään, mitä Aki sanoi mulle. Mä jotenkin ajattelin olevani jotenkin toi Risa Heivu, ei, ei, ei se ole, anteeksi herra Jumala, mikä on siis Hambri Pokartin, Chris, Loren Bacall, jotenkin ajattelin olevan Loren Bacall. Mieti että Casablanca Ingrid Bergman Ei, tein. ei kun Loren Bacall. Et tota noin, niin, et mä vaan niin kuin tein. Menin ja tein parhaani. Mm. Ja, ja tota, mä en muista niistä hirveästi yhtään siis silleen muuta kuin, että joo, menin ja tein. Mä, mä jotenkin tosi paljon muutenkin niin kuin nuorempana, mä tein kaiken näköistä. Ja mä ajattelin, että mä niin kuin opin kaikesta. Mutta sen, mitä mä muistan, se ei ollut Kalmariunia, mutta ensimmäisen kerran, kun mä kameran eteen pääsin, niin musta tuntui, että tää on mun koti. Joo. Et se on ollut mulle niin kuin selkeästi jotenkin Vaikka mä oon ollut koskaan kuvattu sen ihmeellinen mitään, mutta se tuntui tosi oikealta. Mutta en, en siitä hirveästi muista. Aki poltti paljon tupakkaa, eikä se hirveästi sanonut... Ne replat tuli siinä, mitä ne ei harjoiteltu. Mä en muista, että se palkkaa mistään. joskus jälkikäteen tuli joku ihme rojaltiosta. Mutta ei me varmaan, ei siihen se elokuvan tekeminen oli oikeasti, se oli jotain ihan muuta kuin mm, mitä se mm. niin kuin on sitten nykyään. Eikä varmaan ja tuohon aikaa vielä pidetty ehkä sellaisessa arvossa, mitä se sitten taas nyt pidetään. Ei, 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 ei. Sehän oli ihan semmoista, että tavallaan niin kuin ne teki omassa porukassaan mm. niitä asioita. Ja sitten siinä tuli ihan muutamia Mutta mulle on se oli ihan niin kuin Hy ei mitään, onko niin tein ja mitä pyydettiin ja parhaani tein? Vaikka olet näyttelijä, niin olet myös laulaja sekä ohjaaja. Ja nimenomaan tämä ohjaaja homma taitaa niin eniten nykyään työllistää sua vain. No itse asiassa ooo. ei. Ei? Ei. Mä oon ollut, siis nyt en ole ohjannut, mä oon viimeksi ohjannut siis teatterin kaksi, no se oli 20, kun se oli Kotkaan. Sama minkä mä teen kansallisia elokuvan, on viimeksi ohjannut 2018, tuli ulos. Tota, ää, mulla on kaksi ohjaushanketta, mitä mä oon tässä viemässä eteenpäin, yksi TV-sarja ja yksi elokuva. Mutta elokuvissahan on se, että ne kestää hirveän kauan ne prosessit ja sitten voi mennä neljä vuotta ja sit sitä ei tehdäkään. Mm. Ne on tosi uuvuttavia ja mä oon niinku lähtenyt siitä, että kun mulla on nämä muutkin ammatit, niin tota mä ohjaan vaan sen takia, että mä haluan, että mä, mä haluan te sanoa jotain tällä ohjauksella. Ne, niinku ne aiheet on tärkeitä. Mä oon ruvennut ohjaamaan sen takia. Että, et mä halu, että tavallaan kun näyttelijähän pyydetään, mm. näyttelijä ei voi valita sitä, että me menemme ton kanssa tekemään ja ton kanssa tekemään, vaan se pyydetään tekemään. Niin ohjaaja taas nimenomaan vastaa kokonaisuudesta ja se on ollut mulle tosi tärkeää. Mutta sitten on asioita, mitkä tavallaan niin tiettyjä asioita, niin kun sitten esimerkiksi laulun muusikkona tai laulun tekijänä niin sä voit tehdä sit lauluja, mm. mutta ne on niin erilaisia. Mutta et, et mä lähden siitä, että ne tarinat, mitä mä kerron mitä mä nykyään tässä joessa teen. Et, et ne on kaikki semmoista, mitä mä jotenkin niin voin allekirjoittaa, mitä musta on tärkeää tehdä. Mutta siis joo, että tällä hetkellä mulla on kaksi ohjaushanketta. Mä toivon todellakin, varsinkin molemmista, mutta se TV-sarja on semmoinen, että mä todella toivon, että se menee, mutta ei voi tietää. No Mari Rantasila, identifioitko itsesi ensisijaisesti näyttelijäksi, ohjaajaksi vai laulajaksi, vai onko tämä ihan typerä kysymys? No se on vähän typerä kysymys. Sitä kysytään mm. tosi paljon, mutta siis tota, mä ymmärrän, että sitä kysytään, koska tämä on niinku, niinhän se mm. on, että me, me, tavallaan niin kuin, täytyyhän sun niin kuin, jotenkin olla jotain, mutta mä, mä, olen niinku tarinankertoja. kertoja mm. Ja sitten eri, eri tarinat äh, vaatii erilaisia tapoja kertoa. Mm. Ja niin mä sen niin näen, että sitten jotkut asiat menee laululla, jotkut, jotkut vaatii sen elokuvan tai tv-sarjan ja sitten jotkut roolit on semmoisia, että, että säkin oot osa sitä tarinaa, mitä kerrotaan. Että on niin kuin erilaisia tapoja kertoa tarinoita. Tästä päästäänkin siihen, että moni näyttelijä ja laulaja haluaisi olla niin kuin molempia, mutta harva on niin menestynyt molemmissa. Esimerkiksi tulee mieleen vaikka Mikko Leppilampi, joka, joka tota, näyttili alun sitten lähti tekemään juontohommia, musisoimaan ja sitten ei ollutkaan enää kovaa huutoa näyttelijänä ja mun mielestä nyt hän on ikään kuin päättänyt lopettaa. ei, ei, mikä tarkoitan, että, että lopettaa. on päättänyt lopettaa niin kuin tänne juontohommat, niin kuin vaikka tanssi tähtien kanssa, nyt haluaa takaisin näyttelijäksi ja on tässä hautalehdossa. Ja ja siinä ja... saanut käsittääkseni, en ole nähnyt sitä, mutta saanut käsittääkseni oikein hyvät arviot niin, siitä ja näin, on moni mäkin sanonut. On käsittän, no. Käsittää, tarkoitan, että, että se ikään kuin vie siitä näyttelijyydestä jotain pois, jos menee tekemään sit jotain toista tai toistepäin, en tiedä. Ja niin kuin Leppilampikin mm. muistaa, että hän on jossain jossain radiohaastattelussa sanoit, että, että, hän haluaa mennä vaikka akulouhimielle ihan, ihan mikä tahansa, vaikka oven karmiin näytellä, mutta kunhan vaan pääsisi näyttelemään. Niin onko sulla niin kuin, jotain näkemystä, että voiko ikään kuin olla menesty, yhtä arvostettu, menestynyt molemmissa? Totta kai voi Tiina Lymi, mm. vaikka esimerkiksi tulee nyt mieleen. Mä näyttelijä, ja ohjaaja, ohjaaja käsikirjoittaja, hän tekee myös käsikirjoituksia. Ah, totta kai voi olla. Mm. Ja herra Josefine Bornebus täältä Ruotsista, joka siis ohjaa käsikirjoittaa, näyttelee että Sul Siiranissa mm. ja rakastaa rakasta Totta kai, tietenkin se on mahdollista. Entä, entä jos miettii vaikka näyttelijä ja muusikko? Sulla on, Paula on... Vesala mm. tulee nyt tota noin, mieleen esimerkiksi. Tota noin, niin sitten. On niitäkin. Kyllä näitä on, niin kuin, ehdottomasti on. Sehän ei, niin kuin... että se ei niin kuin, vie uskottavuutta näyttelijältä tai toistepäin ikään kuin. Jos sä oot tehdä hyvä vasta. siinä, mitä sä teet. Se on tavallaan, musta, sä oot aina niin hyvä, kun se sun juttu on. Miten sä oot tehnyt se rooli tai laulu tai elokuva. Et meitä, meitä ei niinku pidä arvioida siis sen mukaan, mitä. sä, tai, tai joku kirjailija, Missi kirjoittaa kirjan, tai Michelle Pfeiffer oli aikanaan valokuva-malli, hirveän hyvä näyttelijä. Että ei pidä se niinku arvioida sen mukaan, mikä sun titteli tai mitä sä oot tehnyt ennen, vaan sen työn mukaan. Mm -hmm. Mutta sen mä sanon, että, että se on ihan selvää, että jos sä oot vaikka kymmenen vuotta juonat tiettyä, mitä katsoo miljoona, niin totta kai mm. ihmiset niin identifioisut mm. siihen. Et ehkä semmoinen asia, mikä on ihan hyvä tai mitä mä itse yrittänyt, että et missään ei kannata olla ihan hirveän kauaa. Mm. Että tota niin, et tavallaan tekee tietyn, mä tein kolme räppää ja me luotiin ikään kuin se tietyllä tavalla se elokuvan maailma ja mä halusin lopettaa siihen, koska tota noin, niin pitää mennä eteen. Ei vaan sen takia, että tulee rahaa tai menestyy, mm. on niin kuin mulla ainakaan syy tehdä tätä. Sitten pitää keksiä joku, niin kuin, mikä se syy on, miksi mä teen. Ja mä alun perinkin ajattelin, että trilogiaa mä tästä niin kuin teen. Mutta jotenkin se, että et, et tietää milloin lopettaa, ja toisaalta sitten, että ettei identifoidu liikaa johonkin. Mutta totta kai kyllä mä tiedän, mulla on siis sellaisia ihmisiä, jotka näkee mut laulajana enemmän. Mm. Tai näyttelijänä, mutta se on huittava, kun ne on vähän niin kuin kaikki tai ohjaajana. Että jotenkin niin kuin... Mä oon, ajattelin jossakin vaiheessa siitä, että jos mä saan kaikista jonkun palkinnon, niin sitten sit kaikki on ihan fine. Ja nyt ollaan päästy siihen, niin mä ajattelin, että no nyt on ihan hyvä, hyvä meininki. Että tota, et ikään kuin on kaikissa jotenkin niin kuin tehnyt jotain semmoista, mikä on syystä tai toisesta jäänyt ihmisten mieleen. Ja teen niin kuin, yritän tehdä kaikessa parhaan ja täysillä. Mm. Ja sitten ihmiset saa arvioida sen, että onko se hyvä vai huono. Kyllä. No tota... Jussi Parvin on kertonut muun muassa, että pitäisi nykyään allekirjoittaa tämmöinen lappu, kun tekee ihan jopa avustajien, että kaikilla on kivaa tai tulee olla kivaa. Ja hän nimenomaan tällaisessa niin post-me-too-hengessä. Mä en kun... tiedä, mihin hän perustaa. Okay. Ensinnäkin mä en usko, että Jussi on tehnyt vähän aikaa elokuvassa yhtään mitään. Et mä en tiedä, mistä hän tämän on kuullut. Ainakaan hän ei ole itse sitä tehnyt. Ei pidä. Ei todellakaan pidä. Kyllähän en, enemmän on kysymys siitä, että jos oikeasti tulee jotain kohtelua tai muuta, niin se on joku henkilö, kenelle sä voit mennä puhumaan. Mm. Et eihän ei todellakaan. Ja ylipäänsä ei pidä olla, aina ei ole kivaa, mutta ei saa silti ihmisiä kohdella niin kuin, va, käyttää valtaa mm. väärin. Eikä huutaa kenellekään hulluna se on menneen talveen lumia. se. Kyllä. No tota ohjaamisesta vielä, että onko ohjaaminen helpompaa, kun on itsellä niin kuin näyttely, kokemusta ja tietää yleisellä tasolla, miten näyttelijä ajattelee tai kokee. No ei tietenkään voi tietää, miten jokainen on yksilö, kokee miten kokee, mutta tietyllä tavalla, että kun on ohjaajia, jotka eivät ole itse näytelleet, sä oot näytellyt ekana ja sitten alkanut myös ohjaamaan, niin onko sulla niin kuin jotain vipuvarta siitä, että hei sä tiedät, miten niin kuin, vaikka sulla on kokemusta, miten muut ohjaajat on niin kuin, ohjannut ja näyttelijänä niin kuin, Joo, mä, tuota noin, niin Tiina Lymi sanoi jossakin haastattelussa, että, että hän oppi tosi paljon siitä, miten nimenomaan, miten ei kannata ohjata oh, muilta ohjaajilta. Niin. Ja se on totta nimenomaan, että mikä ei auta. Et ehkä, ehkä siinä on sellainen asia, että, että siitä on ehdottomasti siis hyötyä nimenomaan siis näyttelijöiden ohjaamisessa, mutta mä tiedän myös semmoisia näyttelijöitä, ketä ohjaa, ketkä taas sit ei ole niin pikku ja muuta, että ne on, niin kuin voi näyttelijä sitä nurkkaa, ei sekään niin kuin välttämättä. Mutta se, mikä siinä on, on ehdottomasti se, että ainakaan niin kuin, niitä ei pelkää. Mm. niitä voi lähestyä ja tietää sen, että on niin kuin suora. Ja sitten ehkä voi enemmän tarjota keinoja kuin mitä ohjaaja yleensä tarjoaa, koska ohjaajahan tavallaan senhän työtäkään se ei ole. Mutta niin jos sä oot itse näyttelijä, niin voit kokeilla tämmöistä. Sä voit niin kuin ehdottaa mm -hmm. ehkä enemmän. Mm -hmm. Ja sitten tota, mä oon pitänyt siihen kursseja, missä näyttelijät ohjaa ja ohjaajat näyttelee. Mä oon oikein mie mie mieluusti nähnyt, miten siellä jotkut näyttelijät on ruvennut ohjaamaan ja jotkut ohjaajat myöskin näytellyt. Niin se on ehdottomasti hyvä ohjaajalla ainakin mennä siihen tilanteeseen pari kertaa, koska se tunne, miltä se tuntuu olla siinä, kun on vähän pihalla, eikä yhtään ymmärrä, mitä se ohjaaja puhuu. Joku sanoi mulle sitä, että hän tajusi, että hän yksinkertaisesti puhuu koko ajan aivan liikaa näyttelijöille, että, että ihan mitä hän sönköttää siellä, että selkeät muutamat ohjaajat. Mm. Että, että sitä on, niin kuin sen oppii paremmin, jos on siellä kameran toisella puolella istunut. Varmasti, ja tätä juuri haen. No tota, Mari Rantasilla ohjaaja, muusikkonäyttelijä, Onko vielä jotain kulttuurialan juttua, missä haluaisit kokeilla siipiä? Ky kyllä näis, näis niin mä oon niinku, siis, ää, laulaja, laulun tekijä nykyään nimenomaan siis teen sanoja, että mä en enää, tein säveliäkin jossakin vaiheessa, mutta se on, sen olen jättänyt ehkä muillekin paremmin osaa. Ja sitten ohjaaja näyttelijä. Kyllä tässä on ihan tarpeeksi tekemistä, mutta kyllä mä oon ajatellut nyt, kun mä tulee juhla 23, tota niin toi Tota, levy tulee 22 syksyllä ja sitten mä tein sen Mä oon ajatellut siinä kyllä yhtä semmoista numeroa, kun mä yhdistän niin musaa ja vähän semmoista stand upia niin tehdä semmoisen numeron, mistä en kerro sen enempää vielä, mutta joka varmaan kyllä en usko, että kukaan on ainakaan mun ikäinen Suomessa tehnyt mutta se ei tarkoita sitä, että mä tekisin sitä asiaa noin muuten, mutta ajattelin vähän kokeilla kaikkea semmoista uutta kyllä, mutta ei mulla ole mitään semmoista, että mä haluaisin vielä tehdä jotain. Mä esimerkiksi selkeästi on sanonut aina, että mä en ole käsikirjoittaja. Mä kyllä totta kai ohjaat aina tekee käsikirjoitustyötä mm. myös silleen, että tehdään niinku tarinoita ja tehdään dramaturgia ja muuta, mutta mä en ole, en, en ole niinku yksin käsikirjoittaja missään tapauksessa, ei se ole mun ammattitaitoani. En ole parhaimmillaan siinä, mutta ei mulla ole niinku semmoista, Jotenkin en mä ajattele, no nyt mulla on tässä ihan tarpeeksi tekemistä. Yrittää näissäkin olla niin kuin tehnyt parhaani. Huhhuh, siinä oli Mari Rantasila. Tykkään kyllä Marista, että hän puhuu asioista suoraan ja sanoo asiat niin kuin ne on. Öö, tossa oli kyllä mielenkiintoista, mielenkiintoista tekstiä, niin turkasta öö, tällaista miesohjaajista, törhäisestä ehkä eniten ja tota, myös tästä niin kuin panemisesta tai miten seksiä miten seksin harrastamista, seksin harrastamista, näytellään, panemista näytellään. Ja toki tietenkin tuosta uran varrelta muutamia huippuhetkiä, muun mm. muassa Ride. Ei kai tässä muuta. Kiva kun kuuntelit ja nyt vaan sitten somesta klikkailemaan ja tykkäilemään kaikkea mahdollista. Siellä on kuule Facebook, Instagram ja no siinäpä ne. Ja toivotan, että seuraavaan kertaan myös Jean on tervehtynyt, niin tuota, päästään ikään kuin back in business.